mahdollisesti odottaa, tai kun ajattelevat, että esitys alkaa vasta vartin yli, niin voinhan minä tässä nyt vähän linssiluteilla sen verran, että voisin puhua jotain yleistä argumentoinnista ja argumentaatioinnin arvioinnista. Minä en ole nähnyt tätä tekstiä etukäteen, että minä en nyt osaa sanoa, mitä tulee ja mikä suhde tässä, mitä minä sanon ja sen, mitä Mika sanoo välillä on, mutta yleisesti ottaen siis voi sanoa, että raamattuargumentoinnin arviointi on argumentoinnin arviointia ja että kaikessa argumentoinnin arvioinnissa on periaatteessa yhteisiä tekijöitä. Eli kysymys on siis siitä, että onnistuuko se, joka perustelee jotakin asiaa, niin perustelemaan asiansa sillä tavalla aukottomasti ja vakuuttavasti, että se asia todella on niin kuin on sanottu, vai eikö onnistu. Siis tästä on niin kuin perimmältään kysymys, kun arvioidaan argumentointia. Minä en tiedä tarkkaan, siis, mitä tässä tulee tässä esityksessä, mutta tämä on otsikon analyysiä. Toisaalta siis kysymys on siitä, että kaikki argumentit on aina suhteessa johonkin lähtökohtaan. Ja tässä nimenomaan otsikossa on tämä raamattuargumentoinnin arviointi, ja raamattuargumentointihan on nyt nimenomaan periaatteessa niin kuin meidän luterilaisten leipälaji, että meillä on siis toisin kuin traditionalisteilla, paavin kirkolla, kreikkalaisortodokseilla ja idän heterodokseilla, niin meillä on siis suhteessa apostoliseen, siis apostoleihin, niin meillä on oppijatkuvuuden argumentti. Eli me väitämme, että luterilainen kirkko oikein opettaa samalla tavalla kuin apostolit opettivat, eli että meillä on apostolinen sukkessio nimenomaan oppisukkessiona. Ja sen sijaan siis traditionalistit, paavin kirkko nyt lännessä ykkösenä ja maailmanlaajuisestikin tilastollisesti ykkösenä, vetoaa siihen, että heillä on viran jatkuvuus aina alkukirkkoon asti. Ja luterilaisessa opissa taas olennaista ei ole se viran jatkuvuus, vaan olennaista on se, että se mitä opetetaan on näytettävissä toteen profeetallisilla ja apostolisilla kirjoituksilla, eli pyhällä, kanonisella pyhällä raamatulla. Ja silloin siis nyt tämä raamattuargumentointi on tavallaan koko asian ydin, että kun Jeesus vuorisaarnassa toteaa, että jos joku kuulee nämä minun sanani eikä rakenna niiden varaa, niin hän on niin kuin tyhmä mies, joka hiekalle rakensi, ja se ei kestä. Mutta jos viisaasti rakentaa sen varaan, mitä Jeesus on sanonut, eli siis viime kädessä koko kanonisen raamatun varaan, koska Jeesus on tunnustanut vanhan testamentin ja toisaalta myös valtuuttanut apostolinsa ja sanonut, että joka kuulee teitä, kuulee minua, niin se, joka tunnustaa, joka siis rakentaa oikealla tavalla raamatun varaa, niin Jeesuksen omien sanojen mukaan rakentaa kestävälle perustalle, ja myöskin se rakennus silloin voi kestää. Ja nyt siis kysymys on siitä, että meillä on siis tietynlainen kysymys sitten siitä, että mikä on pätevä raamattuargumentointi tai mikä on pätevä raamattuargumentti nimenomaan suhteessa kasteen merkitykseen armovälineenä ja suhteessa kasteen merkitykseen armovälineenä armovälineiden joukossa. Eli tämän tyyppisistä asioista tässä nyt ymmärtääkseni joka tapauksessa tulee tämä esitys, joka on melko pitkä. Osaatko yhtään arvioida, kuinka pitkä tämä suunnilleen on? 45 minuuttia vai tunti? Juu, no sitten meillä kyllä pitäisi jäädä ihan keskusteluun aikaa joka tapauksessa, mutta niin kuin koulutunti tai vähän pidennetty koulutunti olisi nyt sitten luvassa. Ja kello rupeaa lähestymään vartin yli, mä yritän jättää tilaa siis tosiaan siis esitelmöijälle ja sitten keskustelulle, ja tässä niin kuin on etukäteen luvattu, että me pitäisi sitten ensimmäisen vastauspuheenvuoron, niin tässä järjestyksessä varmaan sitten mennään, mutta nyt mikä oli hyvä? Kiitos. Ehkä voin sanoa tässä ennen varsinaista esitelmää, että mä oon tehnyt Petrin työn vaikeaksi myös sikäli, että mä oon muuttanut otsikointia jo. Kerro sitten se uusikin otsikko. Otsikko Matti Väisänen pelastuksesta osalliseksi, raamattuargumentaation tarkastelu ja systemaattis-teologisten ongelmien pohdiskelu. Ja tämä pohdiskelu nyt tapahtuu. Pohdiskelu liittyy niihin näkökulmiin, joita raamattu argumentaation yhteydessä tulee esille. Hyvä, aloitetaan, että kerätään käymään asiaa läpi. Haluan aloittaa kiitoksilla. Olen kiitollinen siitä, että saan olla tänään täällä. Ja minulle on annettu mahdollisuus kommentoida tämä Matti Väisäsen uutta kirjaa pelastuksesta osalliseksi. Jos jotain Väisäsen kirjasta sanotaan yleisesti, niin hän on hyvin vaikutusvaltaisia. Hän on korostanut kauniisti kasteen merkitystä. Ja niistä on ollut myös henkilökohtaisesti mulle hyötyä elämäni aikana. Tästä uudesta kirjasta olen kuitenkin aika murheellinen.
On murheellinen siitä, että ajatukset, joita siinä esitetään, niin leviää laajasti suomalaisen kristikansan pariin. No, uudessa kirjassa ei sinällään ole mitään uutta. Tämä perusongelma, mikä Välisen kirjoissa on, on se, että hän korostaa kasteen arvoa ihan oikein, mutta hän ajautuu kieltämään julistetulta ja kirjoitetulta Jumalan sanalta uudesti synnyttävän voiman. Tunnustukset luterilaiset yleisesti ei ole nähnyt syytä tehdä näin, vaan me tunnustaa Raamatun mukaisesti, että sekä sanalla että kasteella voima uudesti synnyttää. No, tässä uudessa kirjassa Väisen sävy on kiristynyt entisestä ja hän leimaa minut ja kaikki, jotka ajattelee mun kanssa samalla tavalla filippisteiksi ja sanoo, että meidän oppi turhentaa kasteen sisällä. Eli se, että myös julistettu sana voi varmasti antaa pelastavan uskon, se turhentaa kasteen sisällä. Tai Väisä sen väitä. No, Väisänen korostaa omassa teoksessaan paljon Raamatun merkitystä kristilliselle opille ja uskolle. Siksi tänä iltana keskityn erityisesti vastaamaan Väisen Raamattu-argumentointiin. Mulla olisi paljon sanottavaa siitä, miten hän käsitteli luterilaisen puhdasoppisuuden ajan teologiaa ja tunnustuskirjoja, mutta jätän ne nyt väliin ajan puutteen takia. Jos teillä on Väisen kirja jollain esillä, niin mun esitys keskittyy oikeastaan pääasiassa kirjan sivuihin 38-47. Se on se pihvi tässä. Jos yleensä on esitelmä rakenteesta sen, niin mä lähden liikkeelle kehuista. Nostan esille jotain hyviä asioita tässä kirjassa. Sitten mä annan kritiikkiä. Käyn läpi 4 keskeistä Raamatun kohtaa. Ja niiden valoissa kritisoin Väisen käsitystä. Ja sitten lopuksi nostan laajemmin esille tämmöisiä systemaattisia teologisia ongelmia, joita Väisen kasteoppi synnyttää. Mutta mennään niihin ansioihin ennen kritiikkiä. No, Väisänen laskee hienolla tavalla perustan kasteen ja uskon käsittelylle opettaessaan langenneen ihmiskunnan tilaa. Hän painottaa syntilankemuksen historiallisuutta ja sen dramaattisia vaikutuksia ihmiseen. Ja hän tuo selkeästi esille sen, että oikea syntioppi on oikean sovitusopin lähtökohta. Väisänen kirjoittaa puhuttelevasti sivua 26. Ajassamme vaikuttaa pinnallinen käsitys ihmisestä. Se ei ota huomioon syntiä ja pahan ongelmaa. Näitä pidetään harmittomina asioina. Suhtautuminen synnin, kuoleman ja perkeleen valtaan paljastaa sovitusoppin. Jos synti ymmärretään pinnallisesti tai esteenä, jonka itse kykenemme poistamaan, ei ole olemassa sovituksen tarvetta. Jos syntiä ei käsitetä syyllisyyttä aiheuttavana, ei tarvita uhria. Aikamme ihmisen on paha olla, mutta hän ei tiedä miksi. Väisänen Raamatun tulkinnan perusteissa ja periaatteissa on paljon hyvää. Hän toteaa heti alkuun sen, että Raamattua tulee selittää Raamatulle. Tämä on tietysti luovuttamatonta, tämä yksi Raamattu-periaatteen kannalta, joka on luterilaisen uskon ytimessä. Sitten hän luettelee vielä 6 periaatetta, jotka tulee huomioida Raamatun tulkinnassa. Ensimmäinen on se, että alkuteksti ratkaisee opin. Toinen, evankeliumit ja kirjat antavat kyvyn hahmottaa apostolien tekoja oikein. 3. Tekstiyhteys tulee huomioida tulkinnassa. 4. Tulee panna merkille, mikä on ainutkertaista, mikä toistuvaa. 5. Yleiset käskyt kattavat yksityiskohdatkin, esimerkiksi kastekäsky lapsikasteen. 6. Ulkonaiset seikat kuuluvat kristillisen vapauden piiriin. Sellaisena pienenä kriittisenä sivuhuomiona tähän väliin. Väisen listassa puuttuu ihan luovuttamaton luterilainen periaate, että opin tulee perustua selkeisiin opin sijaintipaikkoihin. On tämmöinen tekninen termi kuin CDS-doktriine. Tämä kohta 2, eli evankeliumit ja kirjat antavat kyvyn hahmottaa apostolien tekemään oikein, niin tämä tulee lähelle tätä periaatetta, mutta se ei ole vielä ihan itse se asia. No, Väisänen rakentaa teoksessaan paljon kreikan verbien aikamuotojen varaa. Ja ne esityksensä näistä eri aikamuodoista on sinällään ihan hyvä, vaikka en allekirjoitakaan kaikkia johtopäätöksiä, joita hän tekee aikamuotoihin liittyen. Tärkeä aikamuoto kasteopin kannalta on aoristi, joka ilmaisee loppuun saatettua toimintaa. Ja myös perfekti on tärkeä. Se kertoo, että jotakin on tapahtunut ja se vaikuttaa vielä nykyisyyteenkin. Aoristin merkitys näkyy hienolla tavalla Johannes 3.5 ja Tiitus 3.5 analyysissä, sivulla 36. Voin sanoa, että mulle henkilökohtaisesti oli
todella merkittävä tämä Väisäsen Johannes 3.5. selitys joskus lukioikäisenä, kun olen kiinnostunut helluntailaisuudesta ja Väisäsen tämän jälkeen analyysi. Muun muassa se, että uudesta syntymästä puhutaan aoristissa, vakuutti mut siitä, että vesi ja henki kuuluu yhteen Johanneksen evankeliumin mukaan. Ja näin ollen tämä jae puhuu uudesta syntymisestä kasteessa. Väisänen tuo esille aivan oikein myös sen, että Kristuksen inhimillisen luonnon korostus mahdollistaa hänen sakramentaalisen läsnäolonsa. Reformaatio vastaan hän korostaa hyvin sakramenttirealismia. Hän tuo ilmi oikein sen, että kasteessa keskeistä ei ole muoto, eli se, miten se ulkoisesti toimitetaan, vaan se, mitä Jumala tekee siinä syntisellä. Ja armon välineissä meidät tehdään osalliseksi siitä armosta, joka on hankittu Golgatalla jo 2000 vuotta sitten. Iloitsen siitä, että Väisänen puhuu kirjassaan myönteisesti jopa yleisestä vanhurskauttamisesta, eli siitä, että on olemassa valmis syntien anteeksiantamus, jossa sitten uskon kautta tullaan osallisiksi. Vaikka tosin ajattelen, että hänen oppinsa kasteesta aiheuttaa hämäryyttä yleensä vanhurskauttamisen, armon välineiden sekä uskovallisen suhteen hahmottamiselle. Mennään siihen vähän myöhemmin. Yleisenä vahvuutena tässä kirjassa on se, kuinka paljon Väisänen painottaa kastetta. Hän tuo monipuolisesti esille sen hyötyjä. Ja on mukava lukea sitä, kuinka Väisänen käy uskollisesti läpi Uuden testamentin keskeisiä kastekohtia, jos Johannes 3, Tiitus 3, Roomalaiskirjan 6. luku, Kolossalaiskirjan 2. luku ja niin edelleen. Eikä hän ala selitellä näiden kohtien selkeää sanomaa tyhjäksi uudesti kastajien tapaan. Hän pitää uskollisesti kiinni siitä, mitä niissä kohdissa sanotaan. Ja lukijalle välittyy se, että kaste on merkittävä osa kristillistä elämää. Ja se antaa suunnattoman lohdun ja turvan synnin syyttäessä ja helvetin ahdistaessa. Ja teoksesta huokuu myös se, kuinka henkilökohtaisesti tärkeä asia kaste on Väisäselle. Ja kaikki tämä on siis sinällään hienoa ja hyvää. No, siirrytään kritiikkiin. On sanottava, että harhat ei koskaan synny siitä, että henkilö haluaa määrätietoisesti opettaa raamattua vastaan. Harhat ei ole sen tulosta, että joku pahuuttava päättää vääristellä Jumalan sana. Harha syntyy, kun jotakin raamatullista totuutta korostaa muiden kustannuksella. Juuri näin Väisänen ikävä kyllä tekee. No toki kun alkaa syyttää harhasta, on tärkeää, että varma siitä, ettei tapahdu ohipuhumista. Siksi on varmistettava siitä, että erimielisyyksiä on itse opin suhteen eikä vain sanojen käytössä, eli semantiikassa. Väisänen ei tee kirjoissaan tarkkaa eroa asiaan ja sanankäytön välillä. Lähden esitelmässäni liikkeelle siitä, että pidän nämä kaksi tasoa yhdessä, mutta sitten lopuksi tuon ilmi, missä on todellisia niin kuin asiaan sisältöön liittyviä eroja meidän välillä. Väisäsen väite, että uudessa syntyminen tapahtuu vain kasteessa, vuosien varrella saanut osakseen paljon kritiikkiä. Uudessa kirjassa hän vastaa joihinkin vasta-argumentteihin, joita hänen oppinsa siitä, että Jumalan julistettu ja kirjoitettu sana ei uudesti synnyttäisi, on kohdannut. Ja koska Jumalan sana on ratkaistava tämä kiista, syvennyt näihin keskeisiin raamatun kohtiin ja vastaa Väisäsen vastineisiin. 4 kohtaa, jotka on olennaisia tämän kiistan kannalta, on ensimmäisen korinttolaiskirjan 4. luvun jae 15, Jakobin kirjan 1. luvun jae 18, ensimmäisen Pietarin kirjan 1. luvun jae 23 ja Galatalaiskirjan 4. luvun jae 19. Ja Väisänen käsittelee näitä kohtia tosiaan kirjansa sivuilla 38-47, siinä on jakso, jonka hän on omistanut näiden 4 raamatun kohdan tutkimiseen. Ja lähdetään käymään yksitellen näitä läpi. Eli ensiksi ensimmäisen korinttolaiskirjan 4. luvun jae 15. Ja siinä sanotaan, sillä vaikka teillä olisi 10 000 kasvattajaa Kristuksessa, niin ei teillä kuitenkaan ole montaa isää, sillä minä teidät synnytin evankeliumin kautta Kristuksessa Jeesuksessa. Ja vaikuttaa kiusalliselta Väisäsen kannalta, koska Paavali on kirjansa ensimmäisessä luvussa sanonut kastaneensa vain Krispukseen, Gaiuksen ja Stefanaan perhekunnan. Nyt kuitenkin hän toteaa yleisluontoisesti olevansa korinttolaisten isä, koska hän on synnyttänyt heidät evankeliumin kautta. Tämä vaikuttaisi viittavan siihen, että
Paavali olisi uudesti synnyttänyt korinttalaiset evankeliumin julistuksella, mutta Väisänen on eri mieltä. Hän huomauttaa, ettei gennao-verbi tarkoita mieheen liittäessä synnyttämistä, vaan siittämistä. Täten Paavali ei synnyttänyt korinttalaisia Jumalan sanalla, vaan hän on vain siittänyt heidät. Ongelmaista väitteessä on se, että kreikan kielessä ei ole erotusta siittämisen ja synnyttämisen välillä. Kummastakin käytetään gennao-verbiä. Väisäsen opille luovuttamaton erottaminen siittämisen ja synnyttämisen välillä, niin se on tosiaan luovuttamaton. Että hän väittää, että julistettu sana saa aikaan siirretyn uskon, joka ei vielä varmuudella pelasta, ja vasta kasteessa saadaan lahjaksi uudesti syntyneen usko, joka sitten taas on pelastavaa. Se, että Väisänen rakentaa oppinsa siittämis-synnyttämiserottelun varaan, joka ei näy alkukielessä millään tavalla, on kestämätöntä. Anteeksi, saako? Siis mä olen lukenut nämä jutut ja en tiedä nyt miten tykkäät, että onko, haluatko, että puhut ensin kaiken ja mä sanon sitten vasta jotain, vai onko tilaa keskustella pikkasen tässä vaiheessa jo? Mitä, että mä käyn vaikka 1:4:15 kokonaan? Okei, ja sitten voidaan siitäkin. Joo, se voi olla ihan hyvä. Joo. No joo, niin jään tähän, että se, että Väisänen rakentaa oppinsa siittämis- synnyttämiserottelun varaan, on kestämätöntä siinä alkukielessä. Toisaalta on sanottava se, että kirkon kielessä ei ole vierastettu sitä, että isän sanotaan synnyttävä. Synnyttähän isä pojan iankaikkisuudessa. Ja ymmärtääkseni lähetyshiippakunnan seurakunnissa tunnustetaan joka sunnuntai Nikean uskontunnustuksessa, että isä on synnyttänyt. Vaikuttaa myös siitä, että Väisänen ei ole johdonmukainen siinä, voiko isä synnyttää. Hän voi itse yhteyksiä pojan iankaikkisen syntymisen ja meidän kasteessa tapahtuvan syntymämme välillä. Hän kirjoittaa, Jeesus alkoi puhua Nikodemukselle Jumalanpojan uudesti syntymisestä. Hän, joka on syntynyt isästä iankaikkisuudessa ennen aikojen alkua, mutta joka on sen lisäksi ja sen jälkeen syntynyt myös ihmiseksi, toiseksi Aadamiksi. Ja sitten jatkan. Jos otetaan lähtökohdaksi se, että kreikan verbi gennao isäyhdettynä ei voi tarkoittaa synnyttämistä, silloin yhteys pojan iankaikkisen syntymän ja meidän hengellisen syntymämme välillä katkeaa. Isä olisi iankaikkisesti siittänyt poikansa, eikä siksi voitaisiin puhua edes lainausmerkeissä pojan uudesti syntymisestä, kun käsitellään hänen tukemistaan maailman pyhästä hengestä ja neitsyt Marjasta. Ja vielä haluan sanoa sen, että Paavali asettaa ensimmäisen korinttalaiskirjeen 4. luvun jakeessa 15 vastakkain itsensä isänä ja muut sananpalvelijat kasvattajina. Hänen tarkoituksena on sanoa, että hän on laittanut julistuksellaan alun hengellisen elämän Korintossa. Tämä on se peruskuvia. Ja ketään äitiä tässä ei ole. Perusongelma siittämis-synnyttämis-argumentaatiossa onkin se, että hengelliseen syntymään liittyviä ilmauksia tulkitaan lihallisesti. Se, että isä synnyttää poikansa iankaikkisuudessa, ei rinnastu täysin siihen, mitä tapahtuu lihallisessa syntymässä. Eikä se, mitä tapahtuu armonvälineiden kautta, ole rinnastettavissa yksi yhteen maallisen syntymän kanssa. Siittämis-synnyttämisjaotta liittyy pitkälle vietyä johtopäättelyä, joilla ei ole selkeää raamattuperusta. Mä en miettiä sitä, että riittääkö nauha tähän keskusteluun tässä välissä, mutta hyvä. Tämä on ehkä itse asiassa ihan hyvä tapa tehdäkin, että jos voidaan jatkossakin mennä yksi kohta kerrallaan ja keskustellaan, täytyy sitten sulle antaa lisäaikaa lopusta, että kyllä sitten pitää kaiken niin kuin on tarkoituskin. Siis tässä nyt ensimmäinen kohta, josta halusin sanoa jotakin, oli se, kun sanoit, että Väisäsen argumentissa on se ongelma, että kreikan kieli ei tee eroa siittämisen ja synnyttämisen välillä, ymmärsinkö oikein? Joo, niin siis kuten toisaalta totesitkin tuossa, niin siis Väisäsen mukaanhan kreikan kieli tekee sen eron sillä tavalla, että se gennao-verbin merkitys riippuu siitä subjektista. Eli siis Väisäsen mukaanhan gennao-verbillä on kolmekin merkitystä, jotka riippuu siitä verbin muodosta ja sitten subjektista. Et jos siinä on mies subjektina, niin silloin se tarkoittaa siittämistä. Jos on nainen subjektina, se tarkoittaa synnyttämistä tai myöskin urus tai naaraspuolinen ilmeisesti, siis jos puhutaan sitä muusta kuin ihmisestä. Ja sitten jos se on passiivissa, niin se tarkoittaa syntymistä. Eli siis että kyllähän ne merkitykset eroavat sitten, jos lukee kreikkaa, niin pystyy erottamaan, mitä se tarkoittaa, jos osaa sitä kreikkaa.
vaikka siinä ei tarkoita käyttää eri verbiä, niin kyllähän siinä merkitykset pystyy ottamaan. Joo, kyllä. Joo. Eli siis mun huomio liittyy oikeastaan aika pitkälti vaan siihen, että siinä sanatasolla tätä enää. Että sen ei joutu rakentamaan sen argumentaationsa siihen niin sanatason alapuolelle. Että sanataso on tämä siitä, missä nyt tämmöisiä erottavia ei mitenkään siinä näy. Mutta mä en ymmärrä nyt siis, mitä ongelmaa tässä tulee, että tuota siis, kun se, ainahan, kun mitä hyvänsä tekstiä yritetään ymmärtää, niin täytyy ajatella se kokonaiskonteksti. Että sanathan sanakirjoissa saa useita merkityksiä, mutta konteksti rajaa, että mikä niistä voi tässä tapauksessa tulla kysymykseen. Niin tämä minusta on ihan niin kuin yleisen tapauksen erikoistapaus, jos se riippuu subjektista tai jos se riippuu verbimuodosta. Että tota, esimerkiksi ruotsin kielessäkin on tämä, että ja ei född, niin tarkoittaa olen syntynyt, mutta ja har född, niin olen synnyttänyt. Että siis se, niin kuin, se sana kuitenkin siis etymologisesti on sama verbi, mutta merkitys riippuu siitä sanamuodosta. Että siis niin kuin, mä en niin kuin näe, millä tavalla sä pääset mielestäsi tätä Väisäsen perusajattelua tässä niin kuin kyseenalaistamaan sillä perusteella, että tässä on sama verbi. Siis niin kuin lähtökohtana, kun kuitenkin ne merkityserot pystytään, kielitaitoinen kreikan lukija pystyy kuitenkin näkemään ne siitä tekstistä. Joo, sanotaan, että kun mun pitäisi hioa tuota sanomaan, niin siis sikäli, että musta lopussa mä tuon sen tietyn näkökulman tähän, joka on se, että ei, niin kuin näiden maallisten kuvien tämmöinen niin kuin äärimmäisen vihallinen, tai no, vihallinen tulkinta. Ja sitä mä pidän ongelmallisena. No okei, okei. Niin. Tästä varsinaisesti tietysti tarkoitus keskustella sitten vielä sitä kokonaisuudesta myöhemmin, että tota, ehkä mennään nyt eteenpäin, vaikka en siis allekirjoittanut tuota, mitä sinä sanoit, mutta en nyt kommentoi sitä. Okei, No. Vai säästääkö sen loppuun? Tämä lähtee venyä paisuun. Niin, siinä on vähän, vähän tota, vaarassa. Minä näytin ehkä huonoa esimerkkiä, mutta... Ja. Koitetaan kuitenkin, että ei katkea ajatus tuosta esityksestä. No niin. Sitten on Jaakob 1.18. Tahtonsa mukaan hän synnytti meidät totuuden sanalla, ollaksemme luotujensa esikoiset. Eli näyttää siltä, että Jumalan sanaa uudesta synnyttävät seurakuntalaiset, mutta Väisänne on taas eri mieltä. Ja hän hakee tukea kannalleen siihen, että kohdassa puhutaan kasteesta jakeesta 21, jossa sanotaan: sen tähden pankaa pois kaikki saastaisuus ja kaikki nainen pahuus ja ottakaa hiljaisuudella vastaan sana, joka on teihin istutettu ja joka voi teidän sielunne pelastaa. Väisänä näkee jakeessa 21 kolminkertaisen todistuksen siitä, että jakeessa 18 puhutaan kasteesta. Ensimmäinen, pankaa pois viittaa kaste hetkeen. Sillä oli tapana riisua vanhat vaatteet ja tulla puetuksi kastepukuun. Toiseksi, sana kaikki on tyypillinen kasteteksteissä. Se viittaa kasteen totaalisuuteen ja kertakaikkisuuteen. Kolme. Sen tähden on yleinen johtopäätöksen esittävä ilmaisu kasteteksteissä. Mä väitän, että yksikään näistä perusteista ei ole vahva. Väisen argumentaatio on jo koko ajan tässä sen perusolettamuksen, että jos kaste uudesti synnyttää, sana ei voi uudesti synnyttää. Mutta jos ajatellaan, että kaste voi, ajatellaan, että julistettu sana voi uudesti synnyttää, on luonnollista vedota siihen hetkeen, jolloin sana uudesti synnytti, ja kehottaa panemaan pois saastaisuus ja pahuus. Jos sana voi uudesti synnyttää, on myös luonnollista kuvata sitä uudesti syntymään kokonaisvaltaiseksi ja kertakaikkiseksi. Ja jos sana voi uudesti synnyttää, on luonnollista tehdä tuon uudesti syntymään perusteella johtopäätöksiä sanomalla sen tähden. No, Väisänen ei kuitenkaan tuo esille vain näitä kolmea kohtaa Jaakob 1.18 käsittelyn yhteydessä, vaan sanoo myös: on syytä huomata, että Jaakobin käyttämä termi totuuden sana esiintyy Uudessa testamentissa usein evankeliumin sanan synonyyminä. F1.13.3.1.5. Ja enemmänkin, Jeesus Kristus on itse tämä totuuden sana evankeliumin ruumiillistuneena, eikä kukaan tule isän luo muuta kuin hänen kauttaan. Niinpä Jaakob 1.18 sanoma lähestyy merkillisellä tavalla Johanneksen evankeliumissa olevaa Nikodemoksen ja Jeesuksen välistä keskustelua, jonka mukaan uudesta syntyminen on kasteessa saatu osallisuus ihmiseksi syntyneeseen Jumalan poikaan, Jeesukseen Kristukseen, ja hänen kuolemaansa ja ylösnousemukseensa. Väisänen myöntää aluksi, että totuuden sanatermiä käytetään toisaalla Uudessa testamentissa evankeliumin sanan synonyyminä. Sitä hyppää siihen, että Jeesus Kristus on totuuden sana, ja tästä hän päätyy kasteeseen, joka on osallisuus tähän totuuden sanaan, joka on Kristus. Ja Väisänen tekee tässä päättelyssä tällaisia hyppyjä, joilla mä en näe tarvittavaa Uuden testamentin tukea. Tartun siihen, että totuuden sana on evankeliumi. Väisänen itse viittaa F1.3, jossa sanotaan:
Hänessä on teihinkin sitten, kun olette kuulleet totuuden sanan, pelastuksen ja evankeliumin, uskoviksi tultuanne pantu luvatun pyhän hengen sinettä. Ei huomatkaa, kuultuanne totuuden sanan evankeliumin. Eli totuuden sana kuullaan ja se on evankeliumi. Totuuden sana viittaa sanomaan Kristuksesta, siihen mitä apostolit julistivat ja jonka seurakuntalaiset kuulivat. Toki Kristus on evankeliumissa läsnä, mutta tarkkaan ottaen tässä puhutaan julistetusta Jumalan sanasta. Myös 3.1.5 puhutaan julistetusta totuuden sanasta. Me kiitämme häntä sen toivon tähden, joka teillä on talletettuna taivaissa ja josta ennen olette kuulleet sen evankeliumin totuuden sanassa. Kun Jaakob nyt kirjoittaa, tahtonsa mukaan hän synnytti meidät totuuden sanalla, ollaksemme ne luotujensa esikoiset, on ilmeistä, että hän ei puhu kasteesta. Tätä puoltaa se, että hän puhuu ensinnäkin sanasta, joka on synnyttänyt seurakuntalaiset. Raamatussa sanalla sana ei viitata kasteeseen. Sillä ei tässä myöskään viitata Jumalan sanaan isolla ässällä, koska ainoastaan Johannes puhuu Kristuksesta siihen tapaan. Sitten tämä Jaakobin mainitsema sana on vielä totuuden sana, joka muualla tarkoittaa nimenomaan julistettua Jumalan sanaa. Ja jae 21 ei horjuta tässä sanomaani, koska ainoastaan silloin, jos oletetaan, että sanan uudessa synnyttävyys ottaa kasteelta sisällön pois, syntyy ongelmia. Mutta Raamattu ei tunnista tällaisia ongelmia. Kiitos. Joo, siis tässä nyt oikeastaan on ensinnäkin sellainen, että siis kaikilla ihmisillähän esiymmärrys vaikuttaa, kun luetaan tekstiä, että mitä ajatellaan valmiiksi, niin se vaikuttaa siihen, miltä se teksti alkaa kuulostaa tai näyttää. Kun olen lukenut tätä Väisäsen argumentaatiota, niin mä tietysti olen kiinnittänyt huomiota siihen, että hänellä on tämä kokonaisteologinen ajatus. Ja sitten mielestäni, siis en nähnyt ongelmaa, etteikö hän olisi saanut sitä omaa kokonaisteologista ajatustansa sopimaan näihin kaikkiin kohtiin, mitä tässä tekstissä tulee esille. Ja nyt oikeastaan suhteessa siihen, mitä sanoit tuossa aluksi näistä luterilaisen raamatun selityksen periaatteista tästä sedes-kohdista, niin onko nyt siis teikäläisten, jos nyt käytän vaikka tällaista ilmausta, edustamassa teologiassa, niin nämä kohdat, nämä neljä kohtaa, joita nyt käsitellään, onko nämä nyt tämän sanan uudesti synnyttävyysopin niin kuin sedeskohtia teidän teologiassa? Minusta erityisesti on käytetty Jaakob 1.18 ja 1.3.21. Eli ne kaksi näistä ainakin on. Ne ratkaisevat. Ne on nimenomaan. Minusta kai noin muihinkin on viitattu, mutta nämä on ne kaksi ratkaisemia. Okei. Okay. Eli tässä siis nyt kysymys on, mä en pitkitä tätä, mutta otan vaan siis nyt taustaksi tämän, että siis niin kuin Lutherkin ja tunnustuskirjat niin kuin hyväksyvästi siteeraavat Augustinusta tässä, että accedat verbum ad elementum et fit sacramentum, eli siis kun sana yhtyy aineeseen, eli elementtiin syntyy sakramentti, eli siis että eihän ole koskaan ajateltavissa, että kaste voisi olla kaste ilman, että siinä on myös se sana. Eli siis tässä mielessä juuri tämä ajatus, että näiden kohtien täytyy tarkoittaa sanaa ilman vettä, eli siis niin kuin tavallaan näiden jakeiden pitää sitä teissä olla kuivia, eli että ne eivät voi viitata kasteeseen, niin tämä on niin kuin tietynlainen todistuksen taakka. Siis tässä juuri, että jos haluaa käyttää näitä sedeskohtina, niin siis sedeskohdan pitäisi olla yksiselitteisen selvä, jotta voidaan sanoa, että tämä on sellainen oppi, että tämän puolesta voi lähettää rakkaimpansa kuolemaan ja mennä itse perässä tarvittaessa. Joo, mutta jatkaa. Missä vaiheessa mä saan tavasti ne tsunkkoon? Voit sä ihan vapaasti käyttää omaa aikaa. Ei tässä ole, en minä mitenkään rajoita sitä, miten sä... Siis mun perus, mitä mä äskenkin tässä toi esiin, mun teesini on se, että Raamattu, kun se puhuu sanasta, se puhuu julistetusta sanasta. Musta meillä ei ole missään Raamatussa selkeitä esimerkkiä siitä, missä kasteesta puhutaan siinä sanana. Totta kai se niin kirkon kielessä ja teologiassa on Augustinuksen muotoilu, joka perustuu pitkälti Efesolaiskirjan 5. lukuun, jossa tämä vedellä pesten sanan kautta. Siinähän niin kuin tuodaan ilmi, että se sana vaikuttaa siinä kasteessa. Mutta Uuden testamentin tekstissä itsessään missään ei kuitenkaan ole selkeää viittausta siihen, että sana on yhtä kuin kaste. Tämä on se, mitä mä... Okei. Ja jatka nyt, niin päästään sitten tätä keskustelemaan, että muutkin pääsevät puheen. Mutta ihan hyvä, siis tehdään tällaiset pienet keskustelutuokiot, mutta ei keskeytetä liian pitkästä aikaa. No niin, vahvin kohta, mielestäni vähän se oppii vasta yksi piet. Ensimmäisen Pietarin kirjeen ensimmäisen luvun jae 23. Siinä apostoli kirjoittaa: te, jotka olette uudesti syntyneet, että katoavasta vaan katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta.
Ja tässä yhteydessä tulee huomioida jakeet 24 ja 25, niin se sanotaan. Se on kaikki liha on kuin ruoho ja kaikki sen kauneus kuin ruohon kukkanen. Ruoho kuivuu ja kukkanen varisee, mutta Herran sana pysyy iankaikkisesti. Ja tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Ja huomaatte, että Pietari puhuu sanasta, eli Raamatun kirjassa julistetusta sanasta, ja sitten teille jälkeessä 25 toteaa, että kyseessä on julistettu sana. Tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Mitä Väisenen selittää, että 23? No ei ole vaikea arvata, että hänen mukaansa tämäkin puhuu kasteesta. Ja hän tuo esille kolme perustetta. Ensimmäinen. Uudessa syntymistä osoittava verbi on perfektissä. Näin ollen viitataan menneeseen tapahtumaan, joka vaikuttaa nykyhetkeen. Eli kasteessa. Toisen Pietarin kirjan, se toinen kohta. Ensimmäisen Pietarin kirjan toisen luvun jakeessa 1 on kehotus panna pois pahuus, joten tässä viitataan kastehetken vanhojen vaatteiden riisumiseen heti 1.1.2.3 jälkeen. Ja kolmas. Kirjan sisäinen logiikka osoittaa, että kyse on kasteesta. Väisenen kirjoittaa. Varsinaisen avaimen jakeen 1.1.2.3 ymmärtämisen antaa meille ensimmäisen Pietarin kirjan sisäinen logiikka. Se osoittaa, että kirjan ensimmäinen ja kolmas luku eivät ole ristiriidassa, niin kuin ensimmäisen luvun mukaan ihminen syntyisi uudesti ja pelastuisi sanan kautta, mutta kolmannen luvun mukaan kasteen kautta tai kasteessa. 1.1.2.3 ei aseta vastakkain sanaa ja kastetta, vaan lihan ja Jumalan ikuisen sanan, kuten seuraavat jakeet osoittavat. Se kaikki liha on kuin ruoho ja kaikki sen kauneus kuin ruohon kukkanen. Ruoho kuivuu ja kukkanen varisee, mutta Herran sana pysyy iankaikkisesti. No ensimmäinen huomioni on se, että Väisänen ei aina kolmannessa perusteessa jaetta 25 loppuun. Hän jättää pois juuri sen kohdan, joka osoittaa, ettei hänen oppinsa kestä. Tämä on se sana, joka teille on ilosanomana julistettu. Ja muut perusteet muistuttavat paljon niitä, jotka kävimme jo läpi Jaakobin kirjan yhteydessä. Ja ensimmäisessä perusteessa on toki se ero, että käytetään aoristin sijaan perfektia, mutta Väisen argumentaatiossa on sama ongelma kuin aiemmin. Hän olettaa sen, ettei sana voi uudesti synnyttää, ja siksi menneisyyteen viittava aikamuoto puhuu välttämättä kasteen puolesta. Toinen peruste, vaatteiden riisuminen kasteen yhteydessä, rakentuu Raamatun ulkopuolisen tiedon varaan. Me ei tiedetä, oliko vaatteiden riisuminen kasteen yhteydessä käytäntönä Jaakobin kirjeen kirjoittamisen aikaan. Ja joka tapauksessa Väisenen rakentaa argumentaationsa näiden vaatteiden riisumisen osalta Raamatun ulkopuolisiin lähteisiin. Ja se on aika kyseenalaista siis sen kannalta, että jos argumentaatio nojaa näihin, niin miten tässä noudatetaan näitä Raamattua, tulee selittää Raamattua periaatetta, johon hän itse tunnustautuu. Ja vaikka Raamatussa puhuttaisiin vaatteiden riisumisesta kasteessa, tämä ei tarkoittaisi sitä, ettei kristillistä vaellusta voitaisi motivoida sillä, että koska julistettu sana on uudesti synnyttänyt teidät, pankaa pois pahuus. Kiitos. Vielä nyt oikeastaan tästä on ehkä hyvä, tämä olisi juuri näistä seteskohtia, toinen näistä kahdesta varsinaisesta seteskohdasta, niin vielä niin kuin varmistan, että tämä ajatus on nyt sulla sellainen, että seurakunnassa on niin kuin kahdenlaisia seurakuntalaisia, jotkut on uudesti syntyneet julistetun sanan kautta ja toiset on uudesti syntyneet kasteen kautta. Niin, siis toi, sanotaan noin, että toi tapa hahmottaa kysymystä on mua täysin vierassa. Kysymys on ihan oikein. Niin, musta mun lähtökohtaisesti meillä on kastettu ja uudesti syntyneitä kristittyjä. Mutta siis nyt juuri tässä eksegeesissä, eli kun ymmärtääkseni, siis tässä, jotta tästä nyt saa niin kuin seleskohdan tälle sanan, tai julistetun sanan kautta uudesti syntymiselle, niin pitää niin kuin edellyttää, että tämä jäi nimenomaan puhuu uudesti syntymisestä sanan kautta. Jos sanotaan, otan tämmöinen tilanne, että sun on katekumeeneja, jotka ei ole kastettu. Jotka uskovat Kristukseen. Mä ajattelen, että on Jumalan lapsia uudessa syntyneitä pelastuneita. Nyt tullaan, mutta nyt tämä on ihan mielenkiintoinen, siis tähän nyt tulee siihen, Väisäsen teologiassa on juuri tämä uskon kahtalaisuus tai kaksivaiheisuus, eli siis nämä olisi niin kuin siinä ikävöivässä uskossa, mutta ei vielä omistavassa. Siis, niin Väisäsen mukaan kyllä, joo, mutta mä ajattelen, että näiden pelastuksista ei ole mitään epäselvyyttä. Joo, kyllä erimielisyys on siis selvä, mutta kysymys on juuri näistä raamattuperusteluista puolien toisen, mutta voit jatkaa, että me sitten voidaan mennä asiaan uudestaan sitten lopuksi. Viimeinen käsitellä vielä Galataskirjan 4:19. Paavali kirjoittaa, lapsukaiseni, jotka minun jälleen täytyy kivulla synnyttää, kunnes Kristus saa muodon teissä. No Väisenen kirjoittaa jakeeseen liittyen.
Odino ei merkitse uudessa syntymistä, vaan synnytyskivuissa olemista. Paavali kuvaa itsensä tässä galataisten äidiksi. Sanonta on aika luonnoton, siksi siihen sisältyy syvän huolen lisäksi jopa jonkinlaista ironiaa. Tämän jälkeen hän tekee kaksi huomiota. Ensiksi, Paavali kutsuu galatalaisia lapsukaisiksi. Paavalin huoli ei ole siis Jumalan lapseksi tulemisesta, vaan pysymisestä Jumalan lapsena ja lapsena kasvamisesta. Paavali haluaa väisensä mukaan, että Kristus ainoastaan asuisi galatalaisissa, vaan saisi myös muodon heissä. Väisenen kuitenkin myöntää, että Paavali samaistaa tuskansa synnyttäjän tuskaa. Ja toiseksi, Paavali kamppailee tässä galataisten hengellisen elämän puolesta, siksi verbi on aktiivissa. Uudessa syntymisessä on säännöllisesti tämä verbi passiivissa. No musta ongelmista tässä taas on se, että Väisänen itse myöntää sen, että selityksessään, että Paavali samaistaa tuskansa synnyttäjän tuskaa. Mutta silti Paavalin huolena olisi niin kuin galatalaisten kasvaminen Jumalan lapsina. Paavali kuvaa itsensä synnyttäväksi äidiksi, mutta ei kuulemma puhu synnyttämisestä tai uudesti syntymisestä sanan kautta. Mä en pidä tätä ollenkaan uskottavana. Ja tämä mun mielestä myös kumoaa sen ajatuksen, mikä aiemmin tuli esille, että Raamattu ei voi liittää miehen synnyttämistä. Se on hyvä, sen teesisen 1.4.15 liittyy. Tässä Paavali kuvaa itsensä synnyttäväksi äidiksi ja Väisänen myöntää sen. Ja se perusteesi tässä musta on se, että Raamattu ei ole ilmaisutavoissaan niin joustamaton kuin Väisänen. Se liittää tämän uudessa syntymisterminologian toisiinkin tilanteisiin kuin kasteeseen. Väisänen sanoo, että uudessa syntymisessä puhutaan säännöllisesti passiivissa, mikä on tietysti luontevaa, koska yleensä puhutaan niistä, jotka ovat syntyneet, eikä hänestä, joka synnyttää. Mutta jos sitotaan se 1.4.15, niin siinähän sanotaan, jos ei puhuta synnyttämistä, niin kuitenkin puhutaan hengellisen elämän alkuun saattamisesta aktiivimuotoista verbiä käyttäen. Tämä ei ole mikään se, että tämä passiivisuus vielä sinänsä rajaisi jotenkin sanan uudistintaan pois, niin se ei ole. Mä sanon vielä loppuyhteenvetona näistä kohdasta sen, että nämä neljä Raamatun kohtaa musta kumoaa sen väitteen, että uudesta syntymistä voitaisiin viittaa julistettua ja kirjoitettu Jumalan sanaa. Ja mielestäni ongelman Väisäsen vastineissa neljä jakeessa on se, että niistä paistaa läpi koko ajan se perususkemus, että jos sana uudessa synnyttää kasteella, ei ole mitään merkitystä. Ja tämä musta johtaa siihen, että hän pyrkii selittämään pois Raamatun opetusta sanan voimasta. Tämä oli nyt tämä kohdan. Joo. Sulla on sitten sitä systemaattista sen lisäksi, ymmärsinkö oikein? Joo. Joo, okei. Okay. Tässä vaiheessa pikkasen voi. Tässä hän nyt joka tapauksessa... Voisin sanoa vielä, että mä käyn tässä myös pari tämmöistä laajempaa jaksoa, jos käyn läpi tätä Väisäsen raamattuargumentaatio vielä ennen sitten systemaattista. Okei, okay, selvä, että tässä vielä tulee raamattuargumentaatio. Tässähän ensinnäkin on eri verbi kysymyksessä. Siis se verbi, joka tässä oli odino, tarkoittaa synnytystuskissa olemista, eikä varsinaisesti synnyttämistä, vaan siis sitä tuskissa olemista. Mutta lähinnä käytetään siis synnytystuskissa olemisesta. Ja sitten toinen, ihan mikä siinä on argumentti, jota ei tainnut ottaa esiin, niin oli siis, että Väisänen kiinnittää huomiota siihen, että tässä puhutaan te lapsukaiset, jotka minun täytyy jälleenkin voi synnyttää. Eli siis lapsukaisethan on siis jo syntyneitä normaali kielenkäytön mukaan. Ja että kunnes Kristus saa muodon teissä, eli siis nyt ei puhuta siitä, että kunnes saatte hengellisen elämän, vaan että Kristus saa muodon teissä. Eli siis niin kuin tavallaan tässä nyt tullaan myöskin tähän niin kuin käsitteelliseen, siis teologian käsitteisiin, eli siis onko tässä nyt niin kuin ajatus, tässä Väisäsen kirjassa yhdessä kohdassa mainitaan, kun puhutaan toistuvan uudesti syntymisen opista, niin otetaan esiin tunnustuskirjoista yksimielisyyden ohjeesta sellainen kohta, jossa mainitaan erilaisia tapoja käyttää uudesti syntymistermiä teologisesti, jotka oli siis luterilaisten käyttämiä tapoja tuossa vaiheessa 1500-luvulla jo. Ja siinähän on siis huomattava silloin se, että ne eri käsitteethän tarkoittaa eri asioita, vaikka sana kuulostaa samalta.
Eli siis nyt jos puhutaan kasteesta niin kuin uudesti syntymisen ainoana paikkana, niin ei tarkoiteta, että mitä tahansa sanotaan uudesti syntymiseksi, se tapahtuu ainoastaan kasteessa, vaan tarkoitetaan, että on tietty uudesti syntyminen, joka tapahtuu ainoastaan kasteessa. Siis se oppi sisältää sellaisen ajatuksen, että tämä nyt ei koske mitä tahansa ilmaisua, joka jotenkin viittaa johonkin syntymiseen, synnyttämiseen tai uudesti syntymiseen, vaan että se koskee siis sitä Jumalan lapseksi tulemista ja niitä asioita, mitkä Väisäsen kirjassa on niin kuin erikseen selitetty, mitä kaste antaa tuossa kolmannen luvun 3.2 luvussa, sen alaluvussa on selitetty, mitä kasteessa tapahtuu. Eli siis niin kuin tästä uudesti syntymisestä Väisänen sanoi, että se tapahtuu ainoastaan kasteessa. Ei niin kuin silleen, että mikä tahansa, missä käyttää jotakin syntymiseen liittyvää terminologiaa, niin se, siitä nyt, se, niin kuin, se voisi tapahtua ainoastaan kasteessa. Tämän verran tässä vaiheessa. Joo, alko. Saa vastata, jos on. Joo. Mitäkö mä tuon sanoisin? Tämä on hämmentävää tässä musta se, että jos mä ajattelin siitä, että musta gaatalaiskirjassa Paavalin kielenkäytössä on tämmöistä niin kuin dramatiikkaa ja väljyyttä, ja väljyässä puhuu gaatalaista, kun on suopunut kokonaan uskosta, en edes käsittää ollenkaan, vaikka 5. luvussa, jossain vaiheessa puhuu niistä taas velinä ja sisarinaan. Musta tässä kohdassa näkökulma on nimenomaan se, että hänen pitää niin kuin uudesti, että he on luopuneet ja hänen pitää uudesti, kun äiti antaa heille muoto, kun synnyttää heidät. Että hän puhuu jossain kohtaa galatalaiskirjassa lapsukaisista, näissä galatalaisista lapsukaisina, niin musta se ei tehdä sulle pois sitä, että hän toisaalla voisi, kun hän toisaalla puhuu, niin kun hän olisi kokonaan luopunut uskosta, eikä hän olisi omaa lapsia, tai siis siinä mielessä olisi uskovia. Mutta musta yleensä siis tämä kuva, että jos hän kuvaa itsensä äitinä, joka synnyttää ja antaa muodon, niin miten sä saat siitä sen, että kyse olisi, että siinä ei olisi kuvaa siitä, että todella jotakin uutta syntyy, tulee maailmaan, jos on synnytystuskia kärsivät. Että jos kuvataan vain kasvattamista, niin silloin on... Ei nyt tässä ollenkaan puhuta mistään kasvattamisesta. Väisänen puhu mistään kasvattamisesta, enkä minäkään puhunut. Ei siis siinä mielessä, että siis tässä, tämä on nimenomaan tämä rakkaat lapseni, niin se on siis tässä kohdassa, se ei ole yleisesti vaan galatalaiskirjassa, se on tässä samassa jakeessa, siis se on se puhuttelu, jota sitten seuraa tämä verbi ordino, mutta siis ei syntymistä vaan kasvamista, siis ei tässä, siis kasvamisesta puhutaan, mutta ei varsinaisesti siis kasvattamisesta, vaan siitä niin, no tavallaan joo, okei, mutta ei sitä verbiä käytetä, eli siis koko ajan kuitenkin kysymys on, anteeksi, puhun näin pitkään, niin pitäisi, mutta siis kysymyshän on niin kuin siis juuri aina Raamatunkin kohtien ymmärtämisestä, mitä tässä kohdassa todella niin kuin tarkoitetaan, ja sitä varmaan molemmat yritämme, ja Vesa myös, ja kaikki, jotka on kiinnostuneet Raamatusta, yrittää aina selvittää, mistä siinä on kysymys, mutta siis, että tässähän nyt ei siis niin kuin tässä menee niin kuin tavallaan, siis jos puhutaan vähän systemaattisesti, niin huolestuttaa sellainen asia, että jos niin kuin mikä tahansa tällainen dramaattinen asia, joka ihmisen hengellisessä elämässä voi tapahtua, on aina uudesti syntymistä, niin eikö tämä niin kuin hämärrä sitten teologia systematiikan puolella? Että jos joku joutuu kärsimään vaivaa toisten uskonelämän oikeaksi suuntaamiseksi, niin nämä, jotka on tämän toiminnan kohteena, aina uudesti syntyy siinä kohdassa. Niin näinkö te ajattelette? No, musta liittyy siihen Paavalin puhetapaan, kun aiemmin mainitsin, että hän puhuu välillä tähän tapaan, kun galatalaiset olisi kokonaan luopuneet. Ja tässä on kyse siitä. Et sanotaan, että jos meidän seurakunnassa joku tulisi julistamaan, että Muhammed on profeetta ja teolla pelastutaan, ja nämä ihmiset uskoisivat sen, niin siinä tilanteessa voisi puhua tästä, että nämä pitää herättää, että näillä pitäisi päästä saada uuden hengellinen elämä, on luopuneet, on kuolleet. Okei, minä vielä nyt varmistaisin, vaikka tämä, mutta kuitenkin se on ehkä jatkoakin ajatellen hyödyllinen. Siis tämä käsitteellinen asiahan, Väisänenhän niin kuin haluaa olla tarkka ja suosittelee tarkkuutta, että uudesti syntymistä käytettäisiin ainoastaan siitä ensimmäisestä kristillisen uskon syntymisestä ihmisessä, ja sitten jos palataan kasteen armoon, niin se ilmaista jollakin muulla termillä, mutta tekö ajattelette, että haluatte käyttää tätä uudesti syntymistermiä nyt esimerkiksi, että galatalaiset uudesti syntyy, jos ne ottaa vastaan nyt tämän Paavalin sanoman? Jos on langennut pois uskosta, kyllä. Eli te käytätte sitä sillä tavalla, okay, että teillä on siis kahden tai useammankin uudesti. Toisaalta se on myös paluuta sitten sen kasteen uudesti syntymään, että joo, mutta kyllähän siis puhutaan siihen tapaan, että uudesti syntyy. Ja se voi tapahtua kuinka monta kertaa tahansa? Jos langennut pois uskosta, niin kyllä. Okei, eli siis se olisi se sama kuin Carl Fredrik Wislöfin oppi, mikä tässä tulee myöhemmin. Mä olen perästynyt tämä Raamattu osio, eli mä nyt muistan niin tarkkaan, mitä hän sanoi. Olen jo puhunut liian pitkään, että jatkan. Joo.
Musta se ratkaisu tähän väisiseen ongelmaan siitä, että kaste menettää merkityksensä, jos juistettu sana uudessa synnyttää, on se, että me pidetään luterilaisista periaatteista kiinni, että kristillinen oppi tulee ammentaa niistä selkeistä sijaintipaikoista. Ja järjen tulee vaieta, jos emme osaa nähdä, kuinka kaksi oppia sopivat yhteen. Näin luterilaiset tekee Jumalan iankaikkisen valinnan ja yleisen armotaidon suhteen. Eli me ei järkeillä reformoitujen tapaan, että Jumala ei todellisuudessa halua pelastaa kaikkia, koska ne ei ole valinnut kaikkia pelastukseen, vaan pidetään kiinni kahdesta uskon totuudesta, eikä yritetä järjellä harmonisoida sitä, mitä Jumala ei ole nähnyt hyväksi ilmoittaa. Kasteen ja sanan uudesta syntyvyyden kohdalla sijaintipaikkaperiaate tarkoittaa sitä, että tunnustamme kummallekin armon välineelle uudesta syntyvän voiman, tunnustamme sen, että Jumala ei ole tarkkaan ilmoittanut, mitä kasteen ja sanan uudesta syntyvyys sopii yhteen. Se me Raamatusta opitaan, että sana voi uudesti synnyttää antamalla hengellisen elämän, mutta samalla kaste on sanasta uudesti syntyneellekin uudesti syntymisen pesu. Me voidaan toki tehdä johtopäätöksiä ja arveluita, miten nämä sopii yhteen, mutta niiden tulee ristiriidassa sekä sanan että kasteen vaikuttavuuden kanssa. Ja vaikka me ei välttämättä saada kaikki pois rationaalisesti harmonioista kokonaisuutta kasteen ja sanan suhteesta uudesti syntymisessä, se ei ole välttämätöntä. Oikea opin tarkoitus olla ennen kaikkea sielunhoidollinen. Olen omakohtaisesti sanoa, että kaste on ollut minulle luovuttamattoman tärkeä kristillisen vaelluksen aikana, vaikka tunnustan sitten sanan uudesti synnyttävyyden. Ilman kastetta mä en tiedä, olisinko mä puhumassa teille tänään. Kaste tuo pelastuksen hyvin konkreettisesti lähellä ja se voiduttaa aivan omalla tavallaan. Ja todistaa voimallisesti siitä, että armo kuuluu tarkoituksella juuri minulle. No samalla sanan uudesti synnyttävyydestä aukeaa lohdullisia näkökulmia. Esimerkiksi voidaan olla varmoja siitä, että henkilö, joka ei ole ehtinyt kasteelle, mutta on kuollut uskossa Kristukseen, pelastuu varmasti Jumalan sanan voimassa. Tämä oli tämmöinen yhteenveto. Sitten minulla tässä muutama tämmöinen Raamatun jakson analyysi vielä. Joo, jatkaa kehittämään tässä. Minusta nämä ongelmat Raamatun tulkinnassa periaatteessa näkyy kautta läpi teokseen. Mä otan muutama esimerkin. Ensimmäisenä tuhlaajapoika-vertaus. Tämä vertaus on väisellä suoranainen avain siihen, että uudesti syntyminen voi tapahtua vain kasteessa. Vertauksen perusteella hän argumentoi, että uskosta luopunutkin on taivaallisen isän lapsi, koska vertauksessa kodista lähtenyt nuorempi veli on koko ajan isänsä poika. Ja kun tämä palaa kotiin, isä puhuu poikansa henkiin heräämisestä eikä uudesta syntymästä. Väisellä kirjoittaa. Eihän tuhlaajapojankaan isä lakannut olemasta hänen isänsä pojan kalutessa sikakaukaloita vieraalla maalla. Mutta jos tuhlaajapoika olisi epäuskossa jäänyt harharetkilleen, hän ei olisi päässyt kotiin, eli hän ei olisi pelastunut. Musta ongelmallista rakentaa oppia vertausten yksityiskohtien varaan. Tämä johtuu siitä, että vertauksessa usein tietty kärki, eikä niissä suinkaan kaikkea ole tarkoitettu otettavaksi kirjaimellisesti tai opillisesti. Ja tässä voi kysyä, mikä on tuhlaajapoika-vertauksen perimmäinen sanoma. Tämä vertaus on osa kolmen vertauksen sarjaa, joka vastaisi fariseusten ja kirjanoppineiden nurinaan siitä, että Jeesus otti vastaan syntisiä. Kaksi muuta vertausta on varmasti teille tuttuja, vertaus kadonneesta lampaasta ja kadonneesta rahasta. Ja näin ollen tuhlaajapoika-vertaus korostaa Jumalan suunnatonta rakkautta kadonneisiin syntisiin. Sen tarkoituksena ei ole olla systemaattinen esitys siitä, uudesti syntyykö kasteen jälkeen uskosta luopunut tulessaan uudelleen uskoon, tai pysyykö luopunut jossain mielessä Jumalan lapsena ja luopumisen aikanakin. Ja siksi on väärin rakentaa oppia tämän vertauksen varaan. Raamatun selittämään Raamatulla olisi hyödyllistä välisen opetuksen uudelleen arvioimiseksi myös apostolien tekojen pyhän hengen vuodatusten suhteen. Väisänen väittää, että apostolien teoissa olisi kaksi ainutkertaista tapausta, joissa pyhää henkeä ei saatu kasteessa. Ja tämä on aivan erilainen ymmärrys näistä tapauksista kuin luterilaisuudessa perinteisesti. Siis suuret luterilaiset teologit, kuten Martin Chemnitz ja Johann Gerhard, opettavat, että pyhän hengen erityislaatuiset vuodattamiset apostolien teoissa viittaavat hänen ihmelahjoihinsa. Nämä vuodattamiset eivät tarkoita sitä, etteikö pyhä henki olisi toiminut jokaisessa mainitussa kasteessa pelastavalla tavalla. Avain pyhän hengen vuodattamisten ymmärtämiseen apostolien teoissa on luku 11, jossa Pietari tuo ilmi sen, että Johannes kastajan puhe siitä, että vapahtaja kastaisi pyhällä hengellä,
tarkoittaa nimenomaan näiden ihmelahjojen vuodattamista osoituksena siitä, että evankeliumi kuuluu kaikille kansoille. Ja mä oon tehnyt tästä aiheesta pari opetusvideoita nettiin Suomen tunnustuksen luterilaisen kirkon kanavalle, jos se kiinnostaa, suosittelen perehtymään niihin. Mä voin niin tässä kauhean syvällisesti mennä. Mutta siis apostolien teot on sikäli olennainen, että se vaikuttaa suoraan siihen, miten ymmärretään Johanneksen kasteen luonne oikein. Eli jos huomioidaan ihmelahja tulkinta, jota luterilainen puhdasoppisuus edustaa, niin silloin Johannes ei halua kieltää sitä, että hänen kasteensa antoi pyhän hengen lausuessaan, että hänen jälkeensä tulee se, joka kastaa pyhälle hengelle. Ja tällä on myös vaikutus Johannes 3.5. tulkintaan, joka on väisen opin avainteksti, mutta jonka musta Franz Pieper ymmärtää ihan oikein. Viimeisenä esimerkkinä tämän kahden uskon malliin liittyvä yksityiskohta. Mä oon viitannut aikaisemmin siihen, että väisen erottaa toisistaan siirretyn uskon, joka on pelastuksen kaipuuta, ja kasteessa uudesti syntyneen uskon, joka on varmuutta pelastuksesta. Ja tämän kasteessa saadun uskon kannalta avainraamutun paikka väisisällä on Gal 2.20. Siinä sanotaan, ja minä elän en enää minä, vaan Kristus elää minussa, ja minkä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa, hänen, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä minun edestäni. Väisisen mukaan kasteessa saatu usko on sitä, että Jumalan poika uskoo kristityssä. Eli siis Jeesus on siis uskovan uskon subjekti, jossain mielessä. No Gal 2.20 ei kuitenkaan ole kestävä peruste kahden uskon mallille. Jumalan pojan usko on monimerkityksinen ilmaisu. Se voi tulkita niin, että Jumalan poika uskoo kristityssä, mutta se voi ymmärtää myös kristityn uskoksi Jumalan poikaa. Sekä kreikassa että latinassa on mahdollista käyttää tällaista genetiivirakennetta sekä uskon subjektista että sen kohteesta. Kun me tiedetään, että Raamatussa missään ei yksiselitteisesti opeteta, että Jeesus uskoisi meissä, on luontevaa ymmärtää Jumalan pojan usko kristityn uskoksi Jeesukseen. Ja siitä Raamattu puhuu valtavan paljon. Vielä voisi huomauttaa, että Jumalan pojan usko muotoiluun liittyen on pohdittu, voisiko se kääntää Jumalan pojan uskollisuudeksi. No sanotaan vain sen takia, että ymmärrät, että väisin rakentaa tässä aika heikolle perustalle, siis hyvin kiistanalaiselle jakeelle. Ja näin Gal 2.20 ei ole toimiva opin sijaintipaikka pelastetun uskolle. Ja koska se ei ole sitä, niin mä näen, että kahden uskon malli romahtaa, koska sillä ei ole mitään tämmöistä selkeää opin sijaintipaikkaa. Onko Petri tähän? Nyt tulee se systemaattisesti teologinen osio sitten seuraavaksi. Nyt tulee systemaattisesti teologinen osio seuraavaksi. Mä käsittäisin sillä tavalla, että Väisäsellä, tai siis ainakin itse kun luin tuon kirjan, niin kun ehkä kaikkein selvin sedeskohta tästä kahden vaiheen uskon käsityksestä on apostolien tekojen toisessa luvussa, jossa siis ollaan helluntaissa ja Pietari ja sitten kun todistaa, missä tilassa kuulijat ovat, niin sitten todetaan, että kuulijat saivat piston, kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään. Niin siis tässä vaiheessa nämä eivät ole enää epäuskon tilassa, mutta eihän nämä nyt ole vielä niin kuin pelastavan, omistavan uskonkaan tilassa. Missä tilassa heidän sun mielestä on tässä vaiheessa? Synnin tunnossa, mutta kun ne kohdistaa nyt tämän miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään, siis nyt nimenomaan Pietarille ja muille apostoleille, niin ne etsii siis apua oikeasta suunnasta. Kyllä. Ja toivoo saavansa sitä, että niillä on niin kuin tietynlaista uskoa ja tietynlaista toivoa tässä herätyksen tilassa, ja se kohdistuu oikeaan suuntaan, mutta siis minusta tässä on niin kuin sedeskohta, että jos yleensäkin ajatellaan, miten ymmärtävässä iässä oleva ihminen niin kuin voi tulla etäuskon tilasta uskon tilaan, niin että kyllähän siinä on se vaihe, jolloin hänet niin kuin Jumala sanalla, siis juuri mitä Matti Väisänen sanoo siittämiseksi sanalla, niin saa niin kuin siihen synninhädän tilaan ja herätyksen tilaan ja etsimään apua oikeasta suunnasta, mutta ei he ole vielä löytäneet sitä apua. Ja sitten mitä Pietari vastaa tähän kysymykseen,
Ja Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Sillä teille ja teidän lapsillenne tämä lupaus on annettu ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Ja sitten, jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin. Eli siis vaikuttaa, että tässä on siis nämä vaiheet, niin kyllä Raamatussakin, mistä otti väisin. Mutta varmaan myönnetään, että tässä ei ole ajatustakaan siitä, että se on Jumalan poika, joka uskoo heissä. Joo, ei kaikkia asioita pidä nyt niin kuin, laittaa tietysti samaan kohtaan. En minä sano, että tämä niin, oli sen kohdan sen edeskohta, vaan okay, nyt sen joo, kahden uskon. Okay, mutta kuitenkin varmaan sen, tai no, en puhu puolesta tässä, mutta tätä ajatusta, että Jeesus uskoisi minussa, niin sitä minusta on vaikea käyttää sen kaa 2.20. Siis tämä on vielä oma juttunsa, että miten sitten ymmärretään niin kuin tämä Jumalan pojan usko, mutta siis se olennainenhan siis niin kuin Väisäsen teologiassa kuitenkin, siis täällähän on täällä sivulla, jossa on siis kysymys tästä, niin kuin juuri selitetään tätä kahta uskoa, niin tässä on siis mitä sana vaikuttaa ennen kastetta ja mitä sana plus vesi vaikuttaa, ja sitten usko luvussa on kaaviokin sivulla 99, ihminen ennen kastetta, ihminen kasteen jälkeen. Eli siis kyllähän tämä on niin kuin tällainen systemaattisen teologian jäsennys, jossa on siis koko Raamatun todistusaineiston pohjalta tehty tämä malli, että siinä ei ole nyt vain yhden edeskohdan varassa tämä ajattelu, vaan sitten kysymys on siitä, miten jäsennetään, niin mitkä kohdat ymmärretään puhuvaksi mistäkin. Että siis tässä mielessä tämä niin kuin tapa ikään kuin siis punkteerata johonkin yhteen kohtaan, ja että tässä voidaan tulkita toisinkin, tähän tämä romahtaa, niin ei se nyt ole minusta ihan kyllä näin, koska ei tämä ole yhden kohdan tulkinnan varassa, vaan kyllä tässä niin kuin on se Raamatun kokonaisuus on jäsennetty tietyllä tavalla tässä Matti Väisäsen kasteteologiassa. Joo, mutta tässä varmaan on yksi niin kuin keskeinen ero, että me ajatellaan, että totta kai on tämmöinen yleinen todistusvoima, ja että Raamattu puhuu jostain asioista eri tavoin niin monessa paikkaa, ja tulee kautta tai ilmetyt asiat, mutta silti luterilaiset on liittynyt, että pitää olla ne selkeät sijaintipaikat. Ja musta esimerkiksi apostolien teot 2 ei riitä, koska se ei ole, voisi jotain Väisäsen, joka sanoo, että apostolien tekoja pitää tulkita evankeliumia ja kirjeillä. Eli sieltä nousee se perusopetus, ja sitten sun apostolien teko yksittäistapaus, ihmiset tulee siinä synnin tuntoon, siinä ei sanota uskoksi ne vai eikä, ja sitten tavallaan, että se olisi avainpaikka, niin musta on niin kuin heikko tämmöinen avain. Tämä on ehkä semmoinen ihan olennainen, mitä voidaan jatkaa sitten tämän esityksen jälkeen, mutta ehkä nyt jatkaa. Hyvä, okei. No niin, mennään sitten ne systemaattisten visio-ongelmiin. Ja päästään tästä liikkeelle. Mä ajattelen, että tämä Väisäsen tapa käsitellä Raamattua, tulkita Raamattua, johtaa luterilaisen uskon kriisiin. Eli hän lukee Raamattua tietyn teologisen systeemin kautta, eikä pitäydyttää opinpaikkaperiaatteeseen. Ja tehdessään näin, meiltä menee mahdollisuudet kritisoida niitä, joilla on toisenlainen teologinen systeemi, jonka kautta he lukee Raamattua ja hylkää siitä osiin. Luterilaisen Raamatun tulkinnan ydin on se, että ei anneta järjen ylittää Jumalan sanan rajoja, vaan pidetään koko ilmoituksesta kiinni. Ja näin tämä opinpaikkaperiaatteesta luopuminen horittaa koko meidän uskon perustaa. Mä ajattelin, että Raamattu ei ole enää selkeä kirja, jos näin tehdään. Ja silloin ei ole enää selkeä Jumalan sana, josta oppi on varmasti ammennettavissa. Ja siksi mä pidän tätä hyvin vaarallisena tätä Väisäsen tapaa käsitellä Raamattu. No sitten täytyy todeta, että kaiken lukeminen jälkeen mä en tiedä, mitä Väisänen tarkoittaa uudesti syntymiselle. Sen tiedän, että hän haluaa pitää kiinni siitä, että kasteessa uudesti synnytään, mutta mitä tämä uudessa syntyminen on, siitä en ole varma. Mä ajattelen, että uudessa syntyminen on sama kuin hengellisen elämän syntyminen ihmisessä, ja vain se, joka on hengellisesti elossa, on syntynyt ylhäältä, eli uudessa syntynyt. Vain se, joka uskoo Jeesukseen, on Jumalan lapsi, vanhurskautettu, pyhän hengen omistaja, Kristuksen ruumiin jäsen ja niin edelleen. Mutta Väisäsen opista nähdäkseni seuraa se, että helvettiin menee uudessa syntyneitä, pyhän hengen saaneita, vanhurskautettua Jumalan lapsia. Mä pidän tätä täysin tuntemattomana ajatuksena Uudelle testamentille. Tämä on aivan vierasta sen puhetavalle, oikealle opin muodolle. Ja musta käsitteet menettää tässä merkityksensä. Ja miten voi olla vanhurskautettu ihminen, joka on Jumalan vihan alla? Raamattu sanoo, paljon ennemmin me siis nyt, kun olemme vanhurskautettu hänen verensä kautta, pelastumme hänen kauttansa vihasta. Jos kastettu ei uskova omista syntien anteeksi antamusta, hän ei ole vanhurskas, koska Jumala lukee hänelle syyksi hänen syntinsä.
Väisänen opetuksen ymmärrys uskosta jää kummalliseksi. Vaikka Väisänen korostaa uskoa taivaan aarteiden vastaanottajana, hänen opetuksensa uudesti syntymisestä kyseenalaistaa uskon merkityksen. Hän tarkoittaa sitä, että jos epäuskoinen aikuinen kastetaan, hän uudesti syntyy kasteessa, vaikka hänellä ei olisi siitettyä uskoa. Hän ilmeisesti saa myös pyhän hengen, hänet vanhurskautetaan ja hänestä tulee Jumalan lapsi. Väisänen kyllä kieltää epäuskoisten aikuisten kastamisen ihan oikein, mutta hypoteettisesti mä en osaa nähdä, miten hänen oppinsa ei johtaisi tämän kuvaamani johtopäätökseen. Jos nimittäin kiellettäisiin se, että kaste uudesti synnyttää myös nämä epäuskoiset aikuiskastettavat, niin silloin päädytään siihen, että joko heidät pitäisi kastaa uudestaan, kun he tulevat uskoon, tai sitten he eivät voisi uudesti syntyä ollenkaan. No Väisänen torjuu kaikkien pelastuksen. Samassa yhteydessä, kun hän puhuu vanhurskauttamisesta kasteessa ja vaikuttaa olevan varovaisesti sitä mieltä, että vanhurskauttaminen on kertakaikkista, hän kuitenkin sanoo, että tuosta vanhurskauttamista tulee olla osallinen uskon kautta. Ja mä ajattelen, että erottelu on tarpeeton. Ja se syntyy tietysti semanttisesta ehdottomuudesta, joka värittää Väisäsen uudesti syntymiskäsitystä. Minusta olisi yksinkertaisempaa tunnusta, että kasteessa meillä lahjoitetaan vanhurskaus uskossa omistettavaksi, mutta ilman uskoa emme ole vanhurskaita tai vanhurskautettuja. Tämän kaltainen asian ymmärtäminen seuraisi raamatullista esitystapaa. Ja sama koskee myös uudesti syntymistä, Jumalan lapseutta, taivaan kansalaisuutta ja muita kasteen aarteita. Me kaikki tarjotaan ja lahjoitetaan kasteessa, mutta mitään näistä me emme omista ilman uskoa. Mä vielä pidän hämäränä sitä, miten Väisänen hahmottaa sanan merkityksen kasteessa. Mä en ymmärrä sitä, että kun julistetulta sanalta kielletään uudesti syntyvä voima, miten tuo sama sana kuitenkin uudesti syntyy kasteessa. No, en usko, että Väisänen väittää veden tekevän sanasta uudesti synnyttävää, vaan sanan vedestä, mutta ongelma on siinä, että julistetun ja kasteessa olevan sanan välillä ainoa ero on tuo vesi. Ja tähän problematiikkaan musta Väisänen ei pureudu tarpeeksi, vaikka se olisi olennaista, koska jo katekismuksesta me opitaan, että juuri veteen yhdistetty Jumalan sana on se, joka lahjoittaa syntien anteeksi antamuksen ja vapauttaa kuoleman ja perkeleen vallassa. Väisänen opista nousee kaksi käytännöllistä sielunhoidollista ongelmaa. Ensimmäinen on kastamattomien kuoleminen. Väisänen opin mukaan emme voi olla varmoja siitä, että Jeesukseen uskonut, mutta kastamattomana kuollut pelastuisi. Musta tämä on tavattoman lohdutonta. Ja musta tässä kaste muuttuu melkeinpä lain teoksi, joka on pakko täyttää, jotta Jumala pelastaisi. Hätätapauksessakaan usko Jeesukseen ei varmasti riitä, vaan tarvitaan kaste. Tämä vaikuttaa siltä, että meidän ymmärrys armon välineistä eroaa suuresti. Toiseksi, Väisänen ymmärrys pelastetun uskosta on mun mielestäni omiaan ahdistamaan. Hän kuvaa sitä yksinkertaisesti vanhurskaudeksi, rauhaksi ja iloksi pyhässä hengessä. No mitä jos kastetulla ei ole tällaista uskoa? No kirjan lopussa on Eevan tarina. Se tuo hienosti ilmi sen, että tuollaisessa tilassa kaste saa tulla avuksi lohduttamaan ja suuntaamaan katseen pois omasta sydämestä armon lupauksiin. Mutta mä pidän haitallisena sitä, että annetaan uskosta sellainen kuva, joka ei aina vastaa todellisuutta. Opetus Jumalan pojan uskosta johtaa myös outoihin johtopäätöksiin yhdessä sen kanssa, että jokainen kastettu on uudesti syntynyt kasteessa. Jos kasteessa Jumalan poika saadaan uskomaan kristittyyn ja Kristus itse on kristityn uusi luonto, niin kuin Väisänen sanoo, silloin on vaikea ajatella, että uskosta voisi luopua, vaikka Väisänen tämän mahdollisuuden tunnustaa. Ja jos tämä Jumalan poika vajan usko annetaan meille vielä kertakaikkisesti kasteessa, miten Jumalan poika saadaan uudelleen uskoon, kun syntinen tulee parannukseen? No vastaus kysymykseen löytyneen siitä, että Väisänen tunnustaa sen, että kastetun usko ei ole ainoastaan Jumalan pojan uskoa kristityssä, vaan myös kristitty usko kasteen jälkeen. Ja tämä usko voi sammua. Mutta sitä, miten Jumalan pojan usko ja kristityn usko suhteutuvat toisiinsa, sitä Väisänen ei musta kerro. Päätös sanoa. Esitelmän käynyt tässä loppuihin. Mä haluan vielä sanoa sen, että mä suhtaudun sympatisoiden Matti Väisäseen kaiken tämän yrityksen jälkeen. Mä ymmärrän häntä sitä uuspietististä taustaa vasten. Ei kaste jossain hänen elämänvaiheessaan merkinnyt hänelle kauhean paljon, mutta sitten hän löysi kasteena se ihana armo. Ja hänen kastekirjojensa perimmäisenä tarkoituksena on ollut tämä ihanan löydön varjeleminen ja turvaaminen. Hän haluaa, että kristityn
toivo kohdistuu hänen ulkopuolelleen kasteen lupauksiin. Ja siinä on varma ankkuri elämän myrskyissä. Ja musta on ihan ymmärrettävää sekin, että eri ihmisille kaikki arvonvälineet eivät ole aina yhtä merkityksellisiä. Ymmärrän sen, että eri elämän tilanteissa jokin arvonväline voi puhutella enemmän kuin toinen. Mutta sitä en halua, että aletaan korostaa jotain arvonvälinettä toisten kustannuksella. Eli se olisi väisäisellä ilolla ilon kasteesta, mutta en sitä, että hän hyökkää Jumalan sanomaan vastaan. Ja sitten tämmöisenä kirkkopoliittisena huomiona se, että mulle jäi suureksi kysymykseksi se, että mikä on lähetyshiippakunnan suhde Väisäsen oppiin. Väisänen itse ymmärtää lähetyshiippakunnan konsistorin lausunnon Jumalan sana kaste ja uudessa syntyminen oppinsa kiteytykseksi. Ja mä olen hyvin surullinen siitä, että lähetyshiippakunta on valinnut tien, joka poikkeaa tunnustuskirjoista, Lutterista, puhdasoppisuuden ajan teologian opetuksesta ja ennen kaikkea Jumalan omasta sanasta. Siihen viittaa musta se, että hiippakunta on tämän kirjan julkaissut. Mä ajattelen, että tie eteenpäin olisi sen pohtiminen, mitä uudesti syntyminen oikeastaan on. Ja tälle pohdiskelulle hyvä lähtökohdan antaisivat Jeesuksen sanat, sinä olet Israelin opettaja, etkä tätä tiedä. Johannes 3.10. Tämä nuhtelu oli seurausta siitä, että Nikodemus ei ymmärtänyt puhetta uudesti syntymisestä, vaikka hän tunsi vanhan testamentin. Tiedämme kuitenkin, että vanhassa testamentissa ei käytetä käsitettä uudesti syntyminen. Se puhuu tästä asiasta toisia sanoja käyttää. Ja tämän perusteella tulisi pohtia sitä, mistä siinä tapahtumassa on kyse, jota me sanomme uudesti syntymiseksi, ja millä erilaisilla tavoilla Raamattu puhuu siitä sekä uudessa että vanhassa testamentissa. Ja mun toive on se, että Jumala antaisi piispa Väisäselle viisautta ja voimaa tutkia kokonaisvaltaisemmin Raamatun opetusta uudesta syntymisestä, ja että hän kirjoittaisi tämän testamenttinsa uudestaan. Kiitos. Kiitos. Jos vaihdetaan paikkoja. Mä voin jättää tämän suureen. Joo, okei. Sä haluat sitä ihmettä. Kiitos. Joo, joo. Palaisin tähän, mitä sanoin aluksi argumentoinnista ja sen kriteereistä ja arvioinneista. Eli siis, että argumentoinnin tarkoitus on vakuuttaa kuulija siitä asiasta, jonka puolesta argumentti esitetään. Ja jos argumenttia sitten pyritään arvioimaan kriittisesti, niin tarkoitus on saada osoitetuksi siinä jotakin, mikä ei ole vakuuttavaa tai mikä ei ole ainakaan sitovaa. Ja nyt sanoisin sillä tavalla, että itse kukin tietysti jokainen meistä tässä ja kaikissa asioissa arvioi ja vastaa arvioinnistaan itse, mutta tämmöisenä vastauspuheenvuoron käyttäjänä sanoisin, että mä nyt en siis ole millään tavalla virallisesti edusta mitään tahoa, ainoastaan Hannu Halonen pyysi mua tähän rooliin tässä, mutta joka tapauksessa mä olen, varmaan on hyvä teidänkin tietää, jos ette tiedä, olen itse lähetyshiippakunnan Markuksen seurakunnan jäsen, ja myöskin kun luin tämän konsistorion lausunnon tästä lopuksesta, niin alleviivasin, mutta varsinkin allekirjoitin sen mielessäni, että tämä vastaa mun ymmärrystäni näistä asioista, että meillä on nyt tässä siis tällainen ekumeeninen tilanne, että ollaan niin kuin luterilaisten sisäisin oppiriivän äärellä. Otan tästä nyt muutaman näkökohdan satunnaisessa järjestyksessä, koska kuten sanottu, en ole valmistellut etukäteen tätä, ja sitten voidaan keskustella, mutta siis sanoisin tästä, mikä tuli esille melko voimakkaasti tuossa esityksen alussa, että filippismisyytös oli ilmeisesti hyvin pahan kuulonen teidän mielestänne. Siis. Kyllä. Joo, mutta siis Väisänenhän esittää tämän asian, siis hän ei heitä sitä käsitettä tässä ollenkaan, vaan hän esittää tämän dogmihistoriallisen selontekonsa, joka lähtee siis Philip Melanchthonin myöhäisestä kasteteologiasta, jota on tutkinut muun muassa Juha Pihkala Suomessa, ja jota Väisänen siteeraa, ja sitten siitä lähtee varhaisen ja täysortodoksian ja myöhäisortodoksian kautta pietismin teologian, ja toteaa Pihkalan suulla, että itse asiassa myöhäisortodoksian kasteteologian ja pietismin kasteteologian, siis klassisen pietismin Spenerin, pietismin kasteteologian välillä on vain veteen piirretty viiva. Elikkä ja että sitten myöskin siis käy sitä sitten läpi Amerikan tunnustukselliseen luterilaisuuteen
ja Walteriin ja Pieperiin ja Pieperin dogmatiikkaan asti, eli siis niin kuin kohta kohdalta osoittaa, että todella tässä on tällainen, siis että niin kuin olet oikeassa ja ollaan kaikki samaa mieltä, Väisänen, sinä ja minä, ehkä vielä Hentu-Liisakin siitä, että tuota, siis on olemassa tällainen niin kuin tietyssä mielessä arvovaltainen luterilainen dogmaattinen perinne, jonka jatkaja nyt vaikka STLK nyt tässä opissansa on. Että siis tämmöisen perinteen olemassaoloa ei kukaan kiistä, mutta se on juuri se perinne, jota Väisänen siis sanoo Melanchthonin myöhäisen opin mukaisesti filippistiseksi perinteeksi. Eli siis nyt kun tässä lauseessa tuli esille tämä, että tuota, olet pahoillasi tästä Väisäsen kirjasta sitä varten, että siinä niin kuin ollaan tunnustuskirjoja ja Lutteria ja Raamattuakin vastaan tai sekoitetaan asioita, niin tuota, kyllähän tässä nyt on tässä kirjassa itse asiassa tuota kohtia, joissa Väisänen käsittelee näitä kysymyksiä ja tuota, voisin ottaa tästä lukea jo pitkä kappale tunnustuskirjojen opetuskasteen välttämättömyydestä. Tunnustuskirjoja käyttäessämme meidän on huomioitava niiden syntyajan kirjallisen argumentoinnin tapa. Kun tunnustuskirjat määrittelevät jotakin teologista asiaa, niiden sanankäyttö on kyseisen asian kohdalla eksaktin tarkkaa. Mutta mitä kauemmaksi itse fokuksesta mennään, sitä suurpiirteisemmäksi kielenkäyttö käy. Ellemme ota tätä huomioon tunnustuskirjoilla argumentoidessamme, me saatamme helposti tunnustuskirjat Raamatun vastaisiksi ja myös sisäisesti ristiriitaisiksi. Siksi pitäydyn seuraavassa vain sellaisiin tunnustuskirjojen kohtiin, joissa määritellään kastetta ja sen lahjoja. Ja ensimmäinen kohta. Augsburgin tunnustuksen perisyntiartiklassa sanotaan, perisynti on todella synti, joka tuomitsee ja tuo jo nyt mukanaan iankaikkisen kuoleman niille, jotka eivät kasteen ja pyhän hengen voimasta synny uudestaan. Sitten on viite, mistä se on tehty. Augsburgin tunnustuksen kasteartiklassa sanotaan suoraan, että kaste on välttämätön pelastukseen. Sitaatti. Kasteesta seurakuntamme opettavat, että se on välttämätön pelastuksen kursivointi NV. Ja että Jumalan armo annetaan kasteen välityksellä. Lapset tulee kastaa, jotta heidät kasteen kautta annettaisiin Jumalan huomaan ja näin otettaisiin Jumalan armoon. Ja viite. Sama toistuu Augsburgin tunnustuksen puolustuksessa. Sitaatti. Me tunnustamme, että kaste on välttämätön pelastukseen, että lapset tulee kastaa ja ettei lapsikaste ole pätemätön, vaan välttämätön ja tehokas pelastuksen saavuttamiseksi. Kursivointi MV ja viite. Sitaatti jatkuu, tästä seuraa johdonmukaisesti, että pikkulapset on kastettava, koska kerran pelastus annetaan kasteen yhteydessä ja siitä viite. Isossa katekismuksessa tunnustuskirjoissa sanotaan, sitaatti, lisäksi meille on annettu vakava ja ankara käsky suostua kastettaviksi, sillä muutoin emme voi pelastua. Kursivointi MV ja siitä sitten viite. Eli siis tuota, mä en ymmärtänyt alkuunkaan tätä, että miten tämä Väisäsen oppi siitä, että kasteessa nimenomaan uudistisynnytään pelastukseen, niin miten tämä oli tunnustuskirjan vastainen. Mutta ehkä se johtui siitä, että niitä oli käytetty sit sillä tavalla, mitä Väisänen toteaa, että ei oteta niitä määrittelykohtia, vaan jotakin muita kohtia. Mutta siinä tullaan niin kuin tavallaan nyt siihen, että tunnustuskirja ei sitten ole luettu sen sedesperiaatteen mukaisesti, että se, missä varsinaisesti puhutaan siitä asiasta, niin siitä otetaan se oppi, vaan sitä on otettu ehkä jostakin muista kohdista, missä tässä Väisänen esitteleekin yhden kohdan, missä on kysymys hänen mukaansa lähinnä siitä suomennoksen sanavalinnasta. Sitten tuota, tässä tulee se kysymys siitä, että jos ajatellaan, siis niin kuin se ongelma, minkä ymmärsin, kun tässä on näitä systemaattisia ongelmia, että siis jos opetetaan sillä tavalla, kun Matti Väisänen opettaa, että kasteessa uudesti synnytään ja että siis tämä koskee kaikenikäisiä kastettavia, niin tuota, että miten sitten voisi olla uudesti syntynyt kastettu, joka olisikin niin kuin sitten Jumalan vihan alla, vaikka hänet oli vanskautettu tässä kasteessa. Niin jos lukee apostolien teoista, nämä on siis nyt näitä historiallisia tapauksia, mutta ne on kuitenkin esimerkkitapauksia siitä, mitä voi tapahtua. Ja Simon Noidasta, niin hänethän oli kastettu, mutta tuota, nähdään sitten, että tuota, mitä Pietari sanoo tässä, mutta kun Simon näki, että henki annettiin sille, jonka päälle apostolit panivat kätensä, toi hän heille rahaa ja sanoi, antakaa minullekin se valta, että kenen päälle minä käteni panen, se saa pyhän hengen. Mutta Pietari sanoi hänelle, menkööt rahasi sinun kanssasi kadotukseen, koska luulet Jumalan lahjan olevan rahalla saatavissa. Ei sinulla ole osaa eikä arpaa tähän sanaan, sillä sinun sydämesi ei ole oikea Jumalan edessä. Tee siis parannus ja käänny tästä pahuudestasi ja rukoile Herraa, jos ehkä vielä sinun sydämesi ajatus sinulle anteeksi annetaan, sillä minä näen sinun olevan täynnä katkeruuden sappea ja kiinni vääryyden siteissä. Ja niin Simon vastasi ja sanoi, rukoilkaa te minun edestäni Herraa, ettei minulle tapahtuisi mitään siitä, mitä te olette sanoneet.
Eli siis tuota, niin kuin nyt tuossa edessä sanotaan, niin, niin tuota Simon Noishan oli kastettu siinä vaiheessa. Niin. Mä en tiedä, jos voi selvä. On ihan hyvä, että voidaan keskustella. Minä olen vähän nyt, tota, ehkä en ole paljon katsonut ympärille, mutta joo. Selvennyksen sanoo vaan siis sen, että mun ajatus olisi tuossa se, että kasteessa lahjoitetaan kaikki taivaan aarteet, mutta Simon torjuu ne epäuskossa. Mutta sen takia mä en pitäisi Simonia uudesti syntyneenä, koska hän torjuu sen uudesti syntymään, joka hänen lahjoitetaan kasteessa. Tämä nyt on ehkä sellainen juttu, missä tuota, nyanssit menee sillä tavalla, että minä en ole varma, onko minäkään täysin samassa käsityksessä Väisäsenkään Matin kanssa tästä kohdasta, mutta mä kuitenkin niin kuin ymmärtäisin sillä tavalla, jos lukee sen kohdan, missä sanotaan, että Simon uskoi ja hämmästyi ja halusi kasteen ja sitten halusi vielä tämänkin lahjan, niin että siis vaikuttaa siltä, että teksti kyllä sanoo selvästi, että Simon sekä uskoi että kastettiin, että ei siinä sanota, että hän ei olisi ollut oikeasti niin kuin, tuota, edellytyksiä ollut siinä vaiheessa, mutta että sitten siinä vaiheessa, kun apostolit tulivat ja Simon näki, että pyhä henki annettiin sille, jonka kätten päälle panon niin kuin apostolit toteuttivat, niin siinä vaiheessa hänelle tuli tämä ajatus, josta nyt hän saa nämä nuhteet, että hän luuli, että Jumalan lahja olisi rahalla saatavissa, mutta hän sitä uskonut tietysti etukäteen. Hänelle tuli se ajatus jossain vaiheessa. Se ajatus on vain se, että mikä tämän kohdan relevanssi on sillä, että siis sillä, mitä mä esitelmässäni sanoin, eli että Väisäsen mukaan tässä tilanteessa olisi kyse uudesti syntyneestä, kun tuo kohta ei sano Simonista, siis että hän on uudesti syntynyt Jumala, sitä hän suoraan sanota. Missä mä olen relevantti nyt tämän keskustelun, siis se mun Siis kysymys on, tämä on nyt itse asiassa hyvin syvällinen asia koko niin kuin raamattuteologian kannalta ja siis koko luterilaisen teologian kannalta, joka viime kädessä on raamattuteologia, että millä tavalla raamattusta yleensä voidaan teologiaa niin kuin ammentaa. Eli siis tuota, että siinä on nimenomaan tämä, että jos joka uskoo ja kastetaan pelastuu. Okei, Simonista sanotaan, että hän uskoo, sanotaan, että hänet kastettiin. Mitä sitten voidaan päätellä siitä kohdasta, jos sanotaan, että joka uskoo ja kastetaan pelastuu? Siis että täytyyhän voida niin kuin päätellä jotain. Tästä mä annan kohta teille puheenvuoron, mutta sanoisin, että Carlo Arfman, joka on siis kirkkohistorian professori, niin joskus tuota, totesi sellaisen asian, että kun Luther oli Wormsissa ja sanoi, että, mitä ei voida, että hän ei voi eikä tahdo mitään peruuttaa siitä, mitä hän on kirjoittanut, ellei häntä osoiteta olevan vääräksi raamatulla ja selvillä järkisyillä, niin ne selvät järkisyyt tässä Lutherin kielenkäytössä Arfmanin mukaan tarkoittaa siis sellaisia asioita, jotka voidaan raamatusta sitovasti loogisesti perustellen niin kuin osoittaa, että ne seuraavat raamatusta. Siis raamattu ja kaikki, mitä siitä seuraa, niin se on se niin kuin kriteeri, jolla oppi on rakennettava. Mä en ymmärrä, missä mä nyt tässä, niin kuin, missä on se erimielisyys tässä. Tai että musta niin kuin mä oon sinänsä ihan täysin samaa mieltä siis tuosta perusajatuksesta tuossa. Siis mun ongelma on vaan se, että se uudessa syntyminen käsitteenä menettää aika pitkälti merkityksiä, jos ei enää kerro kauheasti mitään. Siis se kertoo siitä, että tapahtuu jonkinlainen siirtymä uudesta syntymättömästä uudesti syntymiseen, mutta mitä se enää tarkoittaa, jos se uudesta syntynyt ei olekaan Jumalan lapsi. Tai no, eikö se onkin Jumala? Mutta jos se ei ole pyhää henkeä ja se on Jumalan vihan alla, niin siis se, nämä käsitteet, kun menettää aika pitkään sen niin sisältönsä. Okei, tämä on nyt systemaattista teologia ja osittain puhutaan käsitteistä, mutta mennään nyt tässä keskustelussa sillä lailla, kun mennään. Tämä on ihan ihan tärkeä kysymys minusta kuitenkin, koska meidän on puhuttava sanoilla ja käsitteillä. Muuten emme voi ymmärtää mitään asiaa, se koskee teologiaa ja yhtä hyvin kuin kaikkia muitakin asioita. Eli siis nyt Väisäsen teologiassa, sikäli kun minä ymmärrän, niin uudesti syntynyt ihminen on siis se, joka on otettu Jumalan lapseuteen jossakin elämänsä vaiheessa, mutta sitten jos hän on tuhlaajapoika tai tytär, joka on siis niin kuin luopumuksen tilassa, niin hän ei ole niin kuin osallinen siitä uudesti syntymisen hyödystä, mutta hänellä on mihin palata, nimittäin se kasteen armo, johon hänet on jo otettu niin kuin kasteessa. Eli siis kysymys on juuri tästä, että mikä tässä nyt tulee muutamankin kertaan, että siis kaste on näkyvää sanaa ja se henkilökohtaisesti osallistuttaa kastettavan tästä objektiivisesta vanhurskautuksesta. Että hänellä on sitten subjektiivinenkin vanhurskautus. Hänelle on jo tuotu niin kuin perille asti ja henkilö nimeltä mainiten ja nimeltä kutsuen on kaikki taivaan lahjat taikka Kristuksen niin kuin ansio.
hänen hyväksensä luettu, ja niin monta kuin teitä on Kristuksen kastettu, te olette Kristuksen päällä ne pukeneet, eli siis, että nämä kohdat voidaan ottaa silloin niin kuin täydestä todesta, että näin se on, mutta että se ei hyödytä epäuskosta ihmistä kuitenkaan, koska usko ainoastaan ottaa vastaan ne lahjat ja epäusko hylkää, mutta se hyödyttää heti, kun se usko, jos se palaa se usko, niin se lahjakin on käsillä, että koska kaste on Jumalan kertakaikkinen teko, niin kuin ylipäänsäkin Jumala on tehnyt kaiken, että se pysyy iäti, että hän on tehnyt sen niin, että häntä peljättäisiin, niin kuin Saarnan kirjassa sanotaan. Mutta tässä oli jo käsiäkin pystyssä, mä en tiedä muistaako enää kukaan mitä halusi sanoa, mutta okei, jos vaikka sieltä sitten ensin. Siis tuolla tavalla ei voi sinänsä niin kuin saada aikaa raamatuista teologiaa siitä yksinkertaisesta syystä, että aina voit vaatia sellaisen kohdan, jota raamatussa ei ole, että meidän täytyy suostua siihen, mitä siellä on, ja sitten siitä katsoa, että mitä voidaan päätellä. Mutta mä luen tästä nyt, en saa se arvata tai joku ehkä tietää, kenen tekstiä tämä on. Meidän on uudesti synnyttävä, muuten emme todellakaan voi nähdä Jumalan valtakuntaa, Johannes 3, jae 3. Pyhä kaste nimenomaan on tämän uudesti syntymisen välttämätön väline, Johannes 3, jae 5. Jos hän siis Jeesus olisi tahtonut antaa meille jonkin muun uudesti syntymisen välineen, hän ei olisi näin selvin sanoin ja vakavasti käskenyt juuri tätä. Meidän on pysyttävä hänen sanassaan ja asetuksessaan esittämättä vastaväitteitä valitsematta mielivaltaisesti muita välineitä ja keinoja. Herra Jeesus sanoo selvin sanoin Johannes 3.5. Jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Tämä on epäilyksettä kirkkaan selkeästi sanottu. Itse kukin, joka tahtoo ennakkoluulottomasti uskoa Jumalaan hänen sanansa perusteella, käsittää, että tässä kuten kolmannessa jakeessakin vaaditaan ehdottomasti uutta syntymistä, jotta päästäisiin sisälle Jumalan valtakuntaan, ja että tämän uuden syntymisen on tapahduttava vedestä ja hengestä. Ei siis vain hengestä eikä myöskään vain vedestä, vaan molemmista yhdessä, vedestä ja hengestä. Vesi on toista kuin henki ja henki toista kuin vesi, sehän on selvää. Niitä ei saa keskenään vaihtaa eikä katsoa samaksi asiaksi, mutta niitä ei saa liioin erottaa toisistaan, jos niiden on mieli synnyttää uudestaan. Herra on pannut ne yhteen ja vallalla vannoen totisesti vakuuttanut, että uuden syntymän on tapahduttava niistä molemmista, ei siis yksin vedestä eikä yksin hengestä. Siinä taisi olla jo puheenvuoropyyntössä. Joo. No se liittyy osittain siihen, siinä kohtaa oli puhe tuosta Simon Noidan tapauksesta. Ja musta tuntuu, että tässä niin kun usein keskustelussa nyt on jotenkin semmoinen ennakkoajatus siitä, että tunnustuksen luterilaisuus sellaisena kuin se on ollut Lutherista lähtien, että se niin kun kieltäisi, että kaste ei voi uudesti synnyttää tätä heteen paikkaansa. Vaan nimenomaan se, että kaste on uudesti syntymisen eso. Selvittäisin käsitteitä, mitä tarkoitan tunnustuksellisella luterilaisuudella? No tarkoitan sitä opetusta, mikä Lutherista lähtien on ollut Jumalan sanasta ja sen uudesti synnyttämisen. Että Luther olisi kieltänyt uudesti syntymisen kasteessa niinkään? En ole sanonut. Että joku on sitä mieltä, että Luther on kieltänyt uudesti syntymisen kasteessa? Päinvastoin. Pointti on se, että kun keskustellaan, niin siinä on se tilanne, että kun puhutaan kasteesta, niin ajatellaan, että on kaksi vaihtoehtoa. Että joko niin, että kaste uudesti synnyttää ihmisen, tai sitten niin, että sana uudesti synnyttää, jolloin kaste ei enää voi uudesti synnyttää. Ja kun tästä ei ole kysymys. Puhuttiin Simon Noidasta, niin puhuttiin siitä, että hän oli hänen usko ja hän sai kasteen. Ja sen jälkeen kuitenkin huomataan, että hänen sanotaan pahuuden sattea. Niin kysymys on siitä, että hän on usko, hän on saanut kasteen ja sen hän on langennut uskoon siitä. Tunnustuskirjat sanoo aivan suoraan sen, että ei ole mitään välimuotoa. On ainoastaan Jumalan lapsia, joka on pyhä henki ja sitten on perkeleen lapsia. Että ei ole olemassa mitään sitä välimuotoa, jolloin ihmisellä olisi pyhä henki, mutta ei olisi uskossa. Ja kun puhutaan tunnustuskirjoista, tämä sanotaan siellä niin kuin aivan eksplisiittisesti. Ja silloin kun puhutaan ihmisestä, joka uskoo Jeesukseen, niin ja sanotaan, että hän ei vielä ole pelastavassa uskossa, niin silloin mennään semmoiset alueelle, että jos puhutaan niin kuin luterilaisuudesta, niin Luther kumoaa tämän aivan suoraan. Anteeksi, nyt tässä minusta mennään jotenkin, tässä käsitteet sekaantuu.
Eli siis eihän tässä ole sellaista ajatusta ollut, että joku uskoo Jeesukseen ja hänellä ei ole pyhä henkeä, vaan kysymys on siitä, että miten ihminen saa pyhän hengen. Eli siis juuri tämä on nyt siis oikeastaan tässä, minusta siis tämä oli jo tuossa esitelmässäkin ongelma, vaikka en silloin puuttunutkaan siihen, että käsitteet on nyt liian niin kuin kiveen hakattuna joillakin minusta. Että siis on nyt vaan, että joku on uskossa ja joku ei ole uskossa, ja että ikään kuin siinä olisi sitten että ikään kuin me voisimme nähdä siis ihmisen sydämeen, ja sitten me sanomme, että koska tuo on uskossa, niin se pelastuu, ei se tarvitse kastettakaan. Tämä on väärin edustamista. Tuolla tavalla kukaan sanoo. Se ajatus siitä, että on sielunhoidollista ajatella niin, että ihminen pelastuu ilman kastetta. Siis semmoisessa hätätapauksessa. Hätätapauksethan sisältyy jo tähän kirjaan. Sä et ole lukenut sitä kokonaan. On. Mutta äsken sä sanoit, että sä et ole lukenut. Mä sanoin, että mä nyt tätä esitelmää varten sitä aatehistoriasta tosiaan niin tarkkaan lukenut. Joo. Sen takia mä sitä visuaalia voisi sanoa. Tarkentaa, että onko samaa mieltä kanssa. Mutta kyllä mä sen ymmärrän, että Väisänenkin sanoo, mutta siinä on itse asiassa Väisänsä on kaksi eri kantaa, kun siinä on niin kuin painotusero, koska ensin hän sanoo musta jyrkästi sen, että meillä ei ole lupausta siitä, että kastettu voisi pelastua, ja mä oon sidottu Jumalan lupauksiin. Sitten vähän myöhemmin hän sanoo, ei ole lupausta, että kastettu voisi pelastua. Siis kastamaton voisi pelastua, että mä oon sidottu Jumalan lupauksiin. Myöhemmin hän saa musta antaa enemmän toivoa. Ja helpottaa nuorille, että ei tarvitse mennä välttämättä kasteelle, että se pelastuu. Mun mielestä se on vähän epäjohdonmukainen vaihtoehto. Siis siinä kysymys on, mun mielestä tämä on taas hyvin johdonmukainen. Meillä on nyt tässä juuri tätä, niin kuin tätä täytyy varmaan selventää puolin ja toisin. Siis minusta tämä on täysin johdonmukainen ajatus. Siis mistä on kysymys luterilaisessa teologiassa, niin juurikin niistä sedeskohdista, että meillä on sedeskohdat niistä asioista, jotka selvästi on Raamatussa sanottu, että jos meillä on sitten niistä tehtävistä johtopäätökset, jos kirjaamme tämän johtopäätöksen, niin emme voi loogisesti pitää kiinni siitä Raamatun kohdastakaan. Semmoiset johtopäätökset on, silloin se on sedeskohta, että me emme voi siitä johtopäätöksestä luopua ilman, että me olemme ristiriidassa Raamatun kanssa. Mutta jos tilanne on sellainen, että meillä on ikään kuin mahdollisuus tulkita yhdellä tavalla ja toisella tavalla, ja tämä on sitten se sedeskohta, niin miten se on sedeskohta, kun se voitiin tulkita toisellakin tavalla? Et esimerkiksi nyt tämä ensimmäisen Pietarin kirjan ensimmäisen luvun 23 jää sedeskohtana siitä, että voidaan pelastua ilman kastetta, niin siis kyllähän... Voisitko toistaa sen kohdan? Mulla alkaa olla vaikeuksia seurata, että se tapahtuu tavattoman nopeasti, tulee erittäin paljon materiaalia. Ihan hyvä huomio. Tässä on tarkoitus kuitenkin olla mahdollisimman ymmärrettävä, vaikka se... Onko tämä Raamattu jossa? Siis tässä on tämä kohta. Kohta on siis tämä, että olettehan te syntyneet uudesti, ette katoavasta siemenestä, vaan katoamattomasta Jumalan elävästä ja pysyvästä sanasta. Tämä oli siis toinen siinä Jakobin kirjan ensimmäisen luvun 18 jakeen kanssa, niin kuin toinen, mitä tässä esitettiin edeskohdaksi uudesti syntymisestä ilman kastetta. Ja siis kuitenkin tässä alaviitteessä todetaan, että on olemassa sellainen käsitys tästä Pietarin kirjeestä, tässä sanotaankin, ketkä on näin sanoneet, niin nämä sanovat, että eräiden teologien mukaan ensimmäinen Pietarin kirje, joka on osoitettu Hajallaan, Pontoksessa, Galatiassa, Kappadokiassa, Bitymiassa ja Aasian maakunnissa asuville kristityille, on tarkoitettu luettavaksi kaste Jumalan palveluksessa kastettavien vahvistamiseksi, kun he joutuivat elämään muukalaisina vieraan kulttuurin ympäröiminä. Eli siis on niin kuin perustellen esitetty, että koko ensimmäinen Pietarin kirje itse asiassa on kaste kontekstiin kirjoitettu, ja kun kolmannessa luvussa sanotaan sitten suoraan, että vesi nyt teidätkin pelastaa kasteena, niin sehän niin kuin aiheuttaa siis tavallaan sen ongelman, että onko Pietari nyt johdonmukainen ensimmäisessä ja kolmannessa luvussa, jossa ensin antaa ymmärtää niin kuin yleisesti, että olettehan te syntyneet uudesti, eli siis niin kuin kaikki kuulijat on uudesti syntyneet ilman kastetta, sitten vesi pelastaakin kasteena, kaikki taaskin, niin onko tämä johdonmukaista? Siis meillähän ei, siis Raamattuhan hajoaa käsiin, jos ruvetaan selittämään sillä tavalla, että se on itseään kanssa ristiriidassa, sitten meillä ei ole enää mitään pohjaa millekään teologiaan. Täällä on ollut pitkään. Joo, ole hyvä, anteeksi, mä olen... Palaisin siihen, minkä olen ennenkin sanonut, että kysyessäni Matti Väisäseltä, että minkälainen toi, oliko tuommoinen oikea kastekäsitys kansanlähetyksessä silloin yleinen aikaisemmin. Matti Väisänen sanoi, että ei sitä ollut kellään. Jonkun ajan perästä, kun minä sitä uudestaan, niin hän oli hiukan pehmeti sitä ajatusta. No sit mä sanoisin, että Matti Väisäsellä oli ennen sellainen kastekäsitys kuin luennoitsijalla. Toisitte varmaan ihan yhtä mieltä siihen, mitä Väisänen käsitti kasteesta ennen. Mutta nyt Luther
luterilaiseen linjaan on Väisänen palannut, ja Väisänen opettaa erittäin hyvin luterilaista kastekäsitystä. Luther opettaa monessa kohtaa tälläkin tavalla, että Jeesus sovitti meidän synnit ja hankki meille kaiken, mitä me tarvittiin. Mutta tämä ei olisi hyödyttänyt meitä mitään, ellei hän olisi kasteessa lahjoittanut sitä meille. Tätä mä en kiellä. Joo, mutta mä näen sen itse, koska mulla on ennen ollut siellä kansanlähetyksessä samanlainen kastekäsitys. Ja sen jälkeen se käsitys oli aivan hutelikossa. Sitten kun mä sain ton Rätöryksen kirjan, luin siitä kasteesta usein. Sen jälkeen Lutherin valitut teokset, kasteen sakramentti ja ehtoollisen sakramentti. Ja hyvin usein, ja se oli erittäin palkitsevaa, joka ainut kerta kun mä luin sitä. Ja sitten kun lukee isosta katekismuksista, juuri minkä mä täällä silloin edellisellä kerralla luin, että kun langetaan pois tai mennään maailman, niin se on kasteeseen palaamista. Että nämä niin kuin on, Matti Väisänenkin ajaa varmaan takaa. Voisi sanoa sivuhuomioon, että tämä Pretariuksen kirja Raamatun jälkeen mun rakkaan kirja. Joo. Sitten otapas sieltä. Mulla on nyt vähän vaikeuksia tässä, että en ole varmaan, voit vähän auttaa, hän olisi vaikka, hän, okei. Okay, no raamattotulkintahan on sikäli, että niin kuin Raamattua pitäisi kai tulkita Raamatulla. Eli kun meillä on tässä tämmöinen paikka, että teidän pitää syntyä vedestä ja hengestä, kaste pelastaa niin kuin vedenpaisumusvertauskuvan mukaisesti ja niin edelleen, niin näitä paikkoja, joista puhutaan Jumalan kautta, tai Jumalan sanan kautta syntymisestä, niin mä en ymmärrä, mikä ongelma siinä on, kun siis niin kun kysymys on nimenomaan siitä Jumalan sanasta, joka kasteessa lausutaan. Niin, tämä on trintaarisena kastekaavan. Tästähän nimenomaan on kysymys. Varmaan vastaa tähän. Siis Jumalan sana on enemmänkin kuin tämä, mutta se sisältyy tämän kaste siihen. Joo, aivan. Mä haluaisin vastata tähän, siis se mikä mä sanoin jo esitelmässä, niin on se, että kun musta on luovuttamatta Raamatun tulkinnan kannalta, vaikka ehtoiskiistassa se, että on, tarkoittaa on. Sama, lammas on lammas ja sana on sana. Että Raamatus on niin kuin, nämä tietyt käsitteet on perusmerkitykset. Totta kai se tekstiyhteys tai muu vaikuttaa, se voi vaikuttaa se, mitä me ymmärtään ne. Mutta tavallaan se, että kun Raamatus ei missään ole sellaista kohtaa, jossa sanotaan, että sana on kaste, niin musta se on niin kuin, siitähän Raamattu on väkivalta, että me luetaan kaste semmoisiin teksteihin, myös puhutaan juistetusta sanasta. Koska tämä sana perusmerkitys on juistettu sana uudesta testistä. Tässä nyt mä kommentoin nyt. Saanko sanoa pieni sana? Lutherin siinä Johanneksen ensimmäisen kirjeen selityksessä on erinomaisesti tämä, ja Luther lisää vielä siihen veren ja hengen. Ja selittää sitä oikein perusteellisesti. Siis tässä niin kun haetaan nyt luterilaisen Raamatun selitystaidon aineksia ja perusteita. Ja arvasinkin kyllä etukäteen, että tästä tulee aika tämmöinen perusteita käsittelevä väittely tai keskustelu. Mutta siis tässä tullaan siihen, että kaikessa niin kun se pyhähenki on puhunut ihmisille ihmisten kielellä, niin kuin ihmisten kielellä puhutaan, niin pyhähenki on selvin puhuja taivaassa ja maan päällä luterilaisten tunnustuskirjojen mukaan. Ja tähän perustuu siis sinänsä koko luterilainen oppi, että Raamatusta suoraan voidaan ymmärtää, jos suostutaan lukemaan sitä niin kuin on kirjoitettu ja siihen asti, että ymmärretään. Että monet sitä tutkivat, että ymmärrys lisääntyy, mutta siis niin kuin se ajatus, että olisi joku, että me niin kuin tietäisimme jotenkin valmiiksi, että sanalla on joku yksi tietty perusmerkitys ja muu on väkivallan tekemistä Raamatulle, niin kaikki tällaiset asiat pitäisi niin kuin perustella, ei niitä voi olettaa valmiiksi. Sanan tietää, kun luet Uuden testamentin läpi. Löytyykö sitä yhtä jaetta, jos selkeästi sanotaan, että jossa samaistaan sana ja kaste? Ei nyt siis sellaista. Sinä itse luit siellä sen jakeen, jossa sanotaan, että vedellä pestee sanan kautta. Eli se sana on siis nimenomaan Raamatun mukaan kuuluu kasteeseen. Siinä nimenomaan se eritellään. Siis se tuodaan niin kuin, siinä se avataan, se kasteen sakramentti tälle. Mutta se, että sä jät lukemaan siinä jokaisen ikäisen kohtaus käytetään sanaa, niin kasteen sisään, niin musta se ei ole perusteltu Uuden testamentin sanan käytössä. Ei semmoista kukaan teekään. Siis nyt tässä tämä varsinainen juttu koko tässä asiassa on se, että
että siis niin kuin Paavali kirjoittaa korintolaisille siitä, että siinä mitä minä kirjoitan teille ei ole muuta kuin mitä on luettavissa, mitä te voitte ymmärtää, niin siis että teksti on ymmärrettävä niin kuin ihmisen kieli ymmärretään, ja kaikissa kielissä, oli se koine kreikkaa tai mitä tahansa kieltä, niin aina sanoja käytetään useammassa kuin yhdessä merkityksessä, ja kontekstista riippuu missä merkityksessä täsmälleen sillä kertaa on käytetty. Että siis yksi vaara niin kuin väärän Raamatun tulkinnan semmoiseksi ponnahduslaudaksi on se, että ajatellaan, että Raamattu on jotakin tämmöistä erityistä kieltä, että se ei ole tavallista ihmiskieltä, jossa tavalliset ihmiskielen ilmiöt on olemassa, vaan ajatellaan, että tämä on niin kuin jotakin tämmöistä ensyklopedista kieltä, jossa jollakin tietyllä sanalla aina joka paikassa täytyy olla täsmälleen sama merkitys, ja sillä tavalla ei voi sitä oikeasti ymmärtää. Niin, joo, okei. Okay. Lappalainen. Kaksi asiaa. Ensinnäkin kiinnittäisin huomioon, että Matti Väisen sen raamattuargumentaatioon ja sen heikkouteen. Siinä, mihin Mika Bergman viittasi, Galatalaiskirje 4.29, tämä odinoo-verbi. Sitä käytetään Matteuksen evankeliumissa messiaanisista synnytystuskista sekä Jeesuksen syntymisestä ilmestyskirjan luvussa 12. Kun siellä puhutaan, että hän vaimolla oli vaikea synnyttää. Ja tässä Galatalaiskirjeen 4. luvun 4. jakeessa on se varsinainen ajatus siitä, mitä odinoo-verbillä Paavali ymmärtää. Kun hän sanoi, että Jumala on lähettänyt poikansa vaimosta syntyneen. Että se on luonnollista ymmärtää tästä lihallisesta syntymisestä käsin tämä Galatalaiskirje 4.29. Ja aivan niin kuin Mikko Bergman... Onko siinä 4. jakeessa odinoo-verbi? Ei ole, vaan siinä käyttää naisesta syntymisestä sanontaa. Niin. Se on pohja sille, mitä jakeessa 29 sanotaan odinoo-verbistä. Jos siinä on eri verbi, niin miksi se olisi pohja sille, mitä toiselle verbille sanotaan myöhemmin? No siinä on kaksi verbiä. Toinen merkitsee naisesta syntymistä tuskissa, synnytystuskissa, ja toinen tavanomaista syntymistä, veitsestä syntymistä, on kysymys tässä jakeessa 4. Siis nyt mä en oikein ymmärrä, koska nyt siinä mitä Paavali kirjoittaa, niin eihän ole mistään naisesta syntymistä kysymys hänen tuskissaan galatalaisten puolesta. Paavali yhdistää siis nämä kaksi syntymisen näkökulmaa. Hän pitää ne johtolangat käsissään. Joo, Paavali epäilemme, että pitää johtolan käsissä, että meiltä ne voivat hervotakin välillä. Joo, okei, se on ollut sillä tavalla. Turhan sanoi, että heillä on kaksi kohtaa. Toinen kohta. Kun puhutaan uudesti syntymisestä, niin kreikan kielessä käytetään adverbia anoten, joka merkitsee ensinnäkin alusta asti, sitten uudestaan ja ylhäältä. Ja Uudessa testamentissa on voimakas korostus sillä, että se merkitsee ylhäältä. Ja se perustuu tämä anoten verbin käyttö, tai se adverbin käyttö, siihen, mitä Raamatun arameassa ymmärretään tinianuut-sana, joka merkitsee toisen kerran, mutta ei uudestaan. Se uudestaan merkitys on tullut kreikan kieleen Uuteen testamenttiin vasta siinä vaiheessa, kun se kirjoitettiin kreikaksi. Mutta mitä tulee yleensä tähän Mika Bergmanin esitelmään, niin ilolla yhdyn siihen ja pidän sitä oikeampana tulkintana, mihin Matti Väisänen on päätynyt. Ja tämä sanon siitäkin huolimatta, että kuuluu Luther-säätiöön. Panen suuren kysymysmerkin Luther-säätiön kasteopetukselle, mikäli se haluaa tosiaankin sitoutua kaikkeen siihen, mitä Matti Väisänen on tässä uudessa kirjassaan kirjoittanut. No, itse kukin, kuten sanottu, määrittelee omat linjansa sitten. Tulee tähän Jumalan pojan uskoon, että tarkoititko sinä, että kun siinä on jotain epäselvää siellä, vaikka ihminen voisi niin uskoa Jeesukseen, niin kuin psyykkikosta vielä luonnollisena ihminen lihassaan. Siis kun sä jotenkin arvostelit sitä, niin Jumalan pojan usko, koska uskohan tulee siis Jumalasta, ja niin kuin eihän me olla luterilaiset armeenialaisia, me ollaan niin kuin
me uskotaan predestinaatioon. Joo, mä uskon näin. Että siis, tässä mun kritiikki oli siinä, että ajatus siitä, että Jeesus uskoisi minussa, niin uustestamentti ei missään opeta selkeästi. Vaikka Jumalan pojan uskossa. Mutta siis kun se on monitulkintainen Jumalassa. Niin. Musta kuitenkin Abraham uskoi Herraa, ja se voi tehdä jo vanhurskaudessa, että se on Abraham, joka uskoo. Tai ketkä tässä nyt muut, no Abraham on hyvä esimerkki. Että siinä kuitenkin Abraham, siis mä uskon myös, että Jumala on se, joka vaikuttaa uskoon. Hän on se, joka luo sen ja ylläpitää sen. Mutta kuitenkin minä olen se, joka uskon, vaikka siinä on koko ajan se Jumalan vaikutus taustalla. Koska se tulee Jumalasta, eli Jumalan pojan uskossa. No musta se ei tarkoita sitä, että no, Jeesus on kuitenkin se, joka uskoo minussa, ja musta se on se heikkous. Siinä on varmuus. No joo, kiitoksia, jos saan sitten puheenvuoron tässä näin. Ensinnäkin, tämä on hyvin mielenkiintoista tämä keskustelu, mutta toisaalta hyvin surullista, koska tämä tuntuu jo sellaiselta niin monimutkaiselta tämä usko, että tässä porukassa, jos joku tulisi ja ei uskoisi, niin mä luulen, että se ei ikinä uskoiskaan. Tämä tuntuu niin vaikealta. Mä en ymmärrä, miten me voidaan me ihmiset saada tämä niin kun, uskon asiat näin solmuun. Mun mielestä se on hyvin yksinkertaista se asia. Ja ehkä se ongelma tulee siinä, se yksinkertaisuus häviää siinä, kun me ruvetaan tarkastelemaan pieniä palasia, me pirstotaan niitä asioita, me unohdetaan ne isot linjat. Ja se, tässä oli hyvä siinä mun mielestä tuotiin esiin se meidän perisynti ja se, miten turmeltuneita me ollaan. Ja sitten, mikä on se Jumalan niin kuin vastaus tähän näin. Ja mun mielestä siinä on kysymys just tästä uudesti syntymisestä. Elikkä se Jumalan väliintulo tai Pyhän Hengen väliintulo ja se tapahtuma, mistä siinä on kysymys. Ja mä ymmärrän sen, että tässä on kysymys ihan siitä samasta asiasta kuin uskon puhdistuksesta. Eli millä tavalla ihminen tulee vanhuskaaksi, millä tavalla ihminen vanhuskautetaan siitä. Ja näin myöskin tunnustuskirjat opettaa, että vanhuskauttaminen ja uudistussyntyminen on yksi ja sama asia. Ja nyt sitten kysytään, että millä tavalla, mistä se tulee. Onko mä väärässä, jos mä sanon, että se on evankeliumi, joka uudesti synnyttää? Kyllä näin mun mielestä tunnustuskirjat opettaa ja Raamattu opettaa. Se on evankeliumi, joka uudesti synnyttää. No nyt sitten puhutaan siitä, että mitä se evankeliumi on. Kyllä, kaikki se, mitä ihanat asiat, mitä tässä on puhuttu kasteesta, se on mahtavaa evankeliumia. Kaikki allekirjoitan se, mitä sanotaan. Se on käsketty. Se on välttämätön. Sen takia se on käsketty. Jos Jumala jotakin käskee, niin se on välttämätöntä. Kukaan ei voi sanoa, että se olisi vapaaehtoista, jos Jumala jotakin käskee. Jos Jumala käskee kastamaan, niin se on välttämätöntä. Ja jos se on välttämätöntä, mitä varten se on välttämätöntä? Raamattu sanoo pelastumisen takia. Sen takia me allekirjoitan kaikki se, mitä siinä sanotaan kasteesta. Ja se kaste on tarkoitettu koko elämää varten. Ja jos siitä luovutaan, menetetään usko, niin sitten voidaan palata siihen. Se on niin kuin näin. Mutta nyt sitten, eli tässä pitää mun mielestä nyt huomata, että me ei aseteta tulla niin kuin toisiamme vasten siinä asiassa, että tässä joku kieltäisi kasteen merkityksen ja uudesti synnyttävän voiman. Se on niin kuin tärkeä asia. Mä uskon, että me ollaan kaikki siitä yhtä mieltä, jotka luterilaisia halutaan olla. Me tunnustetaan tämä. Ja se on se asia, mikä tässä on hieno juttu. Mutta nyt se ongelma juttu on siinä, että rajataanko me se evankeliumi vain siihen kasteeseen. Rajataanko se evankeliumi vain siihen kasteeseen? Ja minun uskon ja ymmärryksen mukaan siihen ei anna perusteita Raamattu eikä tunnustuskirjat. Luther Schmalkaldenin opinkoodissa puhuu Jumalan, kuinka Jumala on armossaan rikas. Ja evankeliumi tuodaan meille sanassa, evankeliumi tuodaan meille sanassa, se tuodaan kasteessa. Se tuodaan ehtoollisessa ja myöskin synninpäästössä. Näin yksinkertaisesti mä tämän asian ymmärrän siitä varmasti löytyy niin kuin Raamatun kohtia. Mutta nyt sitten mä näen, että tämä on se ongelma siinä, että se rajataan se evankeliumi vaan siihen niin kuin kasteeseen. Kerroit, mikä sun mielestä sen ongelma kohta siinä. Kiitos. Tässä voisi ottaa tämän.
kommentin tässä vielä. Joo, sieltä Petterin tuossa. Sitten on se, että ja kysymys siitä, että ensinnäkin se, että voiko ihminen uskoa ilman pyhää henkeä? Uskoa mitä? No, Kristukseen. Ei voi. Jumalan pojan uskossa. Niin, siis uskoa Kristukseen niin missä merkityksessä? Uskoa, no, nyt pysytään hei yksin. Voiko ihminen uskoa, voiko sun mielestä uskoa Kristukseen? Mä ei puhuta historiasta tietämisestä, vaan uskon omistamisesta. Niin, puhutaan siis siitä pelastetun uskosta, jos käydään tällä sitten. Joo, no tämä on tämä ongelma. Väisen on tullut ihan uuden terminologian tähän kehiin. Mutta se ei ole varsinaisesti ongelma, koska kysymys kuuluu siitä. Aina kun harjoitetaan teologiaa, niin täytyy ottaa käyttöön terminologiaa, että ei pyhä kolminaisuuttakaan löydy terminan Raamatusta, vaikka asia löytyykin. Okei. No kysymys kaikille. Millä tavalla vanhan liiton ihmiset pelastuivat? Niin missä mielessä tämä oli kysymys kaikille? Uskomalla tulee vain vapaa. Niin millä tavalla tämä tuli heille? Sanan kautta. Sanan kautta tulee kasvaa. Juuri näin, mutta tämä pointtihan tässä on just se, että me puhutaan, että me kastetaan. Siihen tulee pelastus meille evankeliumi, mutta samalla tavalla evankeliumi teki tehtävänsä vanhan liiton aikana lupauksena, jonka kautta ihmiset tuli uskoon, sai pyhän hengen ja pelastui. Kaste on suurin lupaus, mitä on. Kyllä. Ja kun puhuttiin Lutherista... Tässä menee liian moni asia kerrallaan. Tästä perimmiltään on nimenomaan kysymys, ihmisen pelastuksesta. Ihmisen pelastuksesta on perimmältään kysymys. Mutta siis kysymys on nyt siitä, että onko vanhalla liitolla ja uudella liitolla ylipäänsä mitään eroa. Myös siitä on kysymys. Siis, jos ajatellaan sillä tavalla, että Adam ja Eva on langenneina ja sitten luvataan se vaimon siemen, niin siinä on se protoevankeliumi, okei, ja uskomalla tämän evankeliumin, niin näistä ensimmäistä kansanvainimista me tuli hengellisesti eläviä. Tämä on Lutherin selitystä Genesis-kommentaarissa. Kyllä. Okei, mutta siis kysymys on nyt siitä, että onko nyt siis oikein sanoa, että tässä niin kuin ennakoivassa uskossa on jo kaikkia, mitään uutta ei tullut sitten uuden liiton myötä, eikä Jumalan pojan inkarnaatio tuonut mitään uutta tähän, että meillä on ihan sama tilanne kuin sitä ennenkin. Näinkö ajattelet? Näinkö minä sanon? Minä kysyin, mä en tiedä mitä sä haluaisit sanoa, mun mielestä sä et sä puhunut tästä vielä. Koska niin kuin, Lutheran teoreettee siitä, että ei ole olemassa kahta uskoa, ei ole olemassa semmoista, usko Kristuksen lupauksiin on ihan yhtä vanhurskauttavaa kuin se, että me uskotaan ylösnouseeseen Kristukseen. Tällä tavalla vanhat tuli vanhurskaiksi, tällä tavalla uuden liiton ihmiset tuli vanhurskaiksi. Että väisen kasteteologian mukaan suhteellistuu se, että onko ylipäätään kukaan pelastunut ennen kuin kristillinen kaste tuli. Koska sitä ennen on ollut Jumalan sana, uudesti kysyttävä Jumalan sana. Ja Luther sanoo tästä näin, Saanen uskonpuhdistaja kohtaa tässä näin. Kysymys on nimenomaan Korneliuksesta. Kuitenkin se tutkielma tässä kohtaa, Pietrivi, esittää esimerkkinä sadanpäämiehen, joka rukoo, että almut olivat Jumalalle otolliset, vaikka tämä ei ollut vielä kastettu eikä pyhä henki ollut tullut häneen. Olenhan minäkin lukenut Luukkaan kirjoittamia apostolien tekoja, mutta minä en kuitenkaan ole huomannut puolella sanallakaan mainittavaa mitään sellaista, että Korneliuksen teot olisivat olleet siveellisesti hyvät ilman pyhää henkeä, niin kuin tutkijalma kuvittelee. Minä olen huomannut aivan päinvastaista nimittäin sen, että hän oli vanhurskas ja Jumalaa pelkääväinen, sellaiseksi näet Luukas häntä sanoo. Mutta jos sanotaan, että joku on vanhurskas ja Jumalaa pelkääväinen ilman pyhää henkeä, niin se on sama kuin jos sanottaisiin Belialia Kristukseksi. Sitten hyppäys. Olkoonpa niin, että Kornelius ei ollut vielä kastettu ja että hän ei ollut kuullut sanaa ylösnousesta Kristuksesta, mutta tokkohan siitä on seurauksena se, että hän oli vailla pyhää henkeä. Silloinhan täytyisi myös väittää Johannes Kastajan ja tämän vanhempien ja edelleen Kristuksen äidin ja Simeonin ollen vailla pyhää henkeä. Menköön matkaansa moinen sankea pimeys. No niin, eli olemme nyt siis tässä niin kuin asian ytimessä, eli vanhan ja uuden liiton niin kuin taitekohdassa. Meillähän on siis tieto historiasta, että
Niin kuin apostolien teossakin sanotaan, että kaikissa kaupungeissa Mooseksella vanhastaan on julistajansa, että synagogia oli niin kuin eri puolilla Rooman valtakuntaa, ja niissä oli siis useammanlaista väkeä. Kävi, siellä oli siis juutalaisia, jotka oli syntyperäisiä juutalaisia, sitten oli käännynnäisiä, jotka oli pakanasyntyisiä, mutta oli kääntyneet juutalaisuuteen, miespuoliset ympärileikattu ja sitoutuneet noudattamaan lakia. Sitten oli niin sanottuja Jumalaa pelkääväisiä, jotka oli siis ihmisiä, jotka ei tulleet juutalaiselta taustalta, eikä ole kääntyneet juutalaisuuteen, jotka noudattivat niin sanottua Nooan lakia, eli sitä, niitä ohjeita, mitä vedenpaisumuksen ja arkista lähtemisen jälkeen Jumala oli antanut, ja sillä niin kuin oikeudella osallistuivat synagogan Jumalan palveluksiin. Ja siis kysymys on nyt oikeastaan siis siitä, että meidän täytyy niin kuin nähdä, minun ymmärtääkseni tästä, nyt keskustellaan, täytyy siis nähdä tämä, että kyllä on olemassa siis niin kuin sinänsä, jos puhutaan nyt siitä uskon käsitteestä, että voiko joku uskoa oikean Jumalan lupauksen ilman Pyhää Henkeä. Okei, ei voi. Mutta että sitten on se toinen kysymys, että mitä tapahtuu, kun Jumalan lupaus täyttyy ja Jumalan poika inkarnoituu ihmiseksi ja mitä tapahtuu, kun hän alkaa puhua ja vaikuttaa maailmassa. Ja Jeesus itse sanoi, että tuomioksi minä olen tullut tähän maailmaan, että ne, jotka näkevät, jotka ovat sokeat näkisivät ja jotka näkevät tulisivat sokeiksi. Eli siis tässä on nyt tietyssä mielessä tämä pelastushistorian taitekohta siinä, että siis jos otetaan sellainen ihminen, joka on elänyt ennen Kristusta ja hän on odottanut, että Jumala täyttää lupauksensa, jotka on vanhassa liitossa annettu ja toistuvasti niin kuin vahvistettu ja tarkennettu, että Daavidin poika ja niin päin pois, tiedetään yhtä ja toista ja odotetaan tämän täyttymistä, niin hän uskoo oikeaan tulevaan Messiaaseen ja on siinä uskossansa niin kuin osallinen siitä lupauksen täyttymistä sitten, kun se aikanaan täyttyy. Mutta että sitten toinen kysymys on se, että jos tämä sama ihminen elääkin, kun Jeesus on aloittanut toimintansa, tai vaikka ehkä jo Johannes Kastajakin aloittanut toimintansa, ja hän sanoo, että ei, kun minä en huoli noista, minä vaan pidän kiinni näistä vanhoista lupauksista. Kysymys eikö tästä? Minulla kysymys on tästä. Siis no, mutta mä puhun eri asiaa. Sä viet asiat ihan eri suuntaan. Molemmilla on ehkä oma suunta. Anteeksi, niin. Puhuttiin Kristuksen uskomista. Ehkä usko tulevaan Kristukseen ja ketkä uskoo nykyään Kristukseen. Aivan, kyllä. Siitä, minäkin puhuin siitä. Mikä tässä oli ero? Se, että sä rupesit puhumaan siitä, että ketkä kieltää Kristuksen. Ei siitä ollut mitään puhetta. No joku uskoo tai kieltää. Nythän siis kysymys on nimenomaan siitä, että tuota... Niin. Millä tavalla tämä tulee? Heille se tuli Jumalan sanan kautta, ei ollut kastetta vielä silloin. Kastetta ei ole kukaan kieltämässä. Kaikki tässä, jotka on puhunut luterilaiset, sanoo, että kaste on uudesti syntymisen peso, mutta Väisänen kieltää, että enää olisi Jumalan sanalla uudesti synnyttävää voimaa. Eli hän sanoo, että kaste on Jumalan sanaa. Niin, hän liittyy, sanoo sen näin. Sen. Tässä siis kysymys on nyt oikeastaan siis siitä, että tuota kaikissa tapauksissa, missä joku ihminen on vanhurskautunut, niin hän on vanhurskautunut uskon kautta lupaukseen, joka Jumala on antanut hänelle, niin kuin hänen ulottuvillensa, ja sillä tavalla suostumalla siihen järjestykseen. Että niin kuin siis vanhan liiton aikana esimerkiksi siinä oli se... uhrijärjestys ja niihin uhreihin, tiettyihin uhreihin liittyy Jumalan ehdoton lupaus, että hänen syntinsä annetaan hänelle anteeksi, kun tämä uhri suoritetaan oikein Mooseksen lain mukaan. Eli siis vanhassa liitossakin on armovälineet ja ne on niin kuin väliaikaisesti asetettu ja ne on tehoisat siinä kontekstissa, mutta sitten kun tulee se täydellisyys, niin se pelkkä varjo niin kuin lakkaa olemasta voimassa. Et uhrit menettivät rabbiinisten lähteidenkin mukaan tehonsa 40 vuotta ennen temppelin tuhoa, eli toisin sanottuna Jeesuksen maanpäällisen toiminnan aikana. Tässä semmoinen huomio, että tässä mulla juna lähtee jossakin vaiheessa niin, ja mun pitää putiikkikin laittaa kiinni. Niin, ja se on viimeinen juna, se mikä lähtee tuossa 8:50, niin mä haluan sinnekin päästä. Milloinka tuota sun pitää, että ehdit sopivasti niin lopettaa? Silleen, että näitäkin mun pitää tuoda sisälle sun muuta, että... Että jos nyt jonkunlaista loppukommenttia Mikakin okei. Haluaa tuossa... No, aivan oikein. Siis tässä on nyt nämä ensimmäisen uskon kappaleen asiat, että tuota, aika rientää ja että ei voida pitkittää tässä tapauksessa puhetta 12:30 asti, mutta kiitoksia huomautuksista. Tämä on aina tärkeää, että työjärjestys säilyy.
Kiitos. Mä olisin yhden huomioon viittaa tätä Lutherin tehdä, kun mä en se Lutherin muuten kommentoinut ohi mennen. Ja, miksi tämä figurismi yksilöstä mua louskaa on se, että mä ajattelin, että mä olen tässä samaa mieltä Lutherin kanssa. Musta Markuksen toi lainaus osoittaa se hyvin. Myös Luther saarnassa vuodet 1599, Johanneksen evankeliumin 3. luvun käsittely saarnassa, sanoo, että sekä Johanneksen kaste että kristillinen kaste, hän samaistaa ne, ja sanoo, että kumpikin lajatti pyhän hengen. Tätä Väisänen ei sano. Ja jos teillä on tämä Väisänen kirja, please lukekaa se, mitä hän selittää Schmalkaldenin opin kohtien kohtaa ripistä, mitä hän lukee kahden uskon mallin siihen sisään, se Lutherin tekstiin. Aika uskomaton vielä. Perimmiltään musta kiistassa on kyse Raamatun säikeydestä. Jos mä lukisin Raamattua, niin kuin Matti Väisänen, mulla ei jää siitä yhtään mitään kertaa. Ja nimenomaan, mä haluan palauttaa mieleeni sen, että se, että lampaat pystyy koetella opetuksen, se tarvitsee selkeä Jumalan sanan. Ja luterilaisuudessa tässä aina lähtökohtana on roomalaiskirja, jossa on opin sijaintipaikkoja, asioita esitellä järjestyksessä. Ja kun on vaikeita kohtia, me käännetään ne sijaintipaikkoja luo ja katsotaan niiden valossa, miten sitä asia menee. Toinen keskeinen on se, että sanoilla tosiaan on tietyt perusmerkitykset ja tekstiyhteys sitten määrittää, miten niihin suhtaudutaan. Että on, pakottaako tekstiyhteys ymmärtämään nämä sanat toisella tavalla. Ja musta mä toivon, että mun esitys kaiken tämän keskustelun jälkeen, mä pidän sitä henkilökohtaisesti pätevänä sitä analyysiä, mikä mä sinne tehän. Tässä on ollut paljon, Petri on johtanut keskustelua ja mä en tiedä, miten mun esitys on täällä mielessänne. Mä mielelläni jaan sitä teille myös luettavaksi, jos se kiinnostaa. Voitte palauttaa mielelläni, mitä mä sinne sanon. Mutta Jumala on tosiaan armosta rikas. Mä ajattelin ihan samalla tavalla, että evankeliumi tulee meille montaa kautta. Ja kaste on luovuttamaton ankkuri kristilliselle elämälle. Se, mitä mä tässä sanon, mä en halua ottaa kasteelta siinä mitään pois vaan. Kuten mä sanoin omassa esitelmässäni, niin se on mua itseni kantanut ja tiedätte loppuun saako kantaa. Ja suosittelen kaikille sitä Pretoriuksen kirjaa myös, se on ihan loistava. Mutta enpä tiedä, mitä tässä sanoisi. Tahki on vähän tyhjä. Taistan on kova. Voimme lopettaa, niin ehditään kaikki sitten ajoissa tuota, minne pitääkin jatkoille mennä. Ja en tiedä, minne nämä äänitys tulee, mutta tulisiko se luterilainen.com, en tiedä. Katsoa, mikä se laatu on. No, kiitos kun tulitte. Ja toivottavasti saitte tästä aika kiihkeästäkin debaatista jotain irti.